Hyvät naiset ja herrat, ensiksi naisille tietenkin hyvää naisten päivää. Tässä alussa minun takanani pyöri video, lyhyt sellainen, maapallon ja ihmiskunnan evoluutiosta. Miten ollaan tultu noin 200 000 vuotta tähän päivään maaliskuun puoliväliin 2016. Meillä monesti unohtuu, kun me puhumme näistä asioista, että tulevaisuutta ja ennen kaikkea nyt tässä tapauksessa ja tässä luentosarjassa turvallisuutta me teemme aina ja luomme historian ja tulevaisuuden risteyskohdassa. Ja aika harvoin toisaalta tämän päivän arkikiireiden keskellä me oikeasti pysähdymme miettimään sitä, että miten me luomme tulevaisuutta ja turvallisuutta. Ennen kaikkea, jos ajattelen nyt tätä evoluutiota tähän päivään mennessä, niin kyllä meidän on pakko tunnistaa niitä ilmiöitä, niitä isoja megatrendejä, jotka vaikuttavat meidän suomalaisen yhteiskunnan rakenteisiin, meidän yrityselämään, meidän tapaamme ihmisinä elää tätä elämää. Kyse on hyvinkin merkittävistä ja isoista ilmiöistä. Mutta samanaikaisesti, jotta kaikki ei ole myöskään muutosta, meidän pitää ymmärtää, mitkä ovat turvallisuudessa, siis nyt tässä historian ja tulevaisuuden risteyskohdassa, mitkä ovat niitä toisaalta pysyviä tekijöitä, mitkä turvallisuudessa eivät muutu, ja toisaalta, mitkä ovat niitä tekijöitä, jotka turvallisuudessa tulevat muuttumaan. Tulevaisuuden pohtiminenhan on aina tietenkin haasteellista, mutta se on toisaalta asia, mikä kiinnostaa ihmismieltä, pohtia, että mitä tulee tulevaisuudessa tapahtumaan. Tuossa reilu 100 vuotta sitten Jean-Marc Coté ranskalaisine taiteilijoineen pyrkivät pohtimaan, miltä näyttää maailma vuonna 2000. Ja tämän näköisiä piirustuksia nämä ranskalaiset taiteilijat, siis 1900-luvun alussa, piirsivät, että miltä maailma näyttää 100 vuotta eteenpäin. Siinä näkyy kuvassa tämän päivän parturi, ilmasodan käyntiä, millä tavalla lennokkiposti toimii maaseudulla, miten poliisi joutuu toimimaan myöskin ilmassa, miten tämän päivän siivous hoidetaan, taisteluvälineitä, vaatteiden valmistusta ja sitten viimeisenä tämä minun suosikki, miten me pystytään opettamaan ja antamaan ja jakamaan oppia, ikään kuin kaatamaan oppia opiskelijoiden päähän, kun tuolla professori näyttää tuommoisen kirjakoneeseen laittamaan kirjoja ja siellä sitten väännetään kammesta ja johtoja pitkin oppi menee oppilaiden aivoihin. Sinällään hauskoja kuvia, mutta sanoisinpa, että melkoisen visionäärisiä Jean-Marc Coté ja hänen kumppaninsa ovat olleet reilu 100 vuotta sitten. Ajatelkaapa itseänne 1900-luvun alkuun, ja teidän pitäisi piirtää, miltä näyttää maailma vuonna 2000. Aika monessa asiassa ovat olleet oikeassa suunnassa. Mutta kyllähän näistä piirroksista ollaan tultu aika kauaksi ja aika pitkä matka näihin uutisiin, kun esimerkiksi viime viikolla ensimmäisen kerran uutisoitiin, että Googlen itse ajava auto ajoi kolarin. On ajanut kolareita jo aiemminkin, mutta tämä oli nyt tämän auton itsensä aiheuttama. Ja Google ainakin osittain julkisuudessa ottaa tästä myöskin vastuun itsellensä. Mietin tosin siinä vaiheessa, että kukakohan mahtaa nyt tässä tapauksessa tämän vahinkoilmoituksen täyttää. Mutta nämäkin asiat on tuntunut vielä hetki sitten aika utopistiselta tulevaisuuden ajatuksilta, mutta kun katsoo esimerkiksi itse ajavien autojen kehitystä tällä hetkellä autoteollisuudessa, niin puhutaan autoteollisuuden käytännössä yksituumaisesta tavoitteesta, johon suuntaan mennään. Ja hyvinkin kunnianhimoisesti, jos ajattelee esimerkiksi Elon Muskin toteamusta, että Teslaa ajava kuljettaja voisi kutsua autonsa luokseen läpi Yhdysvaltojen 2 vuoden kuluessa.
Saa nähdä, tapahtuuko näin. Minulla kun aika paljon tulee työmatkoilla reissattua niin autossa kuin muuallakin erilaisissa liikennevälineissä, minulla on tapana kuunnella varsin paljon luentoja. Erilaisten ihmisten eri aiheista, pääsääntöisestä kansainvälisten kollegojen luentoja. Ja yksi mun suosikkeja viime aikoina on ollut tämä herra tässä minun taustalla. Hän on japanilais-amerikkalainen fyysikko, professori Michio Kaku. Ja hän puhuu paljon tulevaisuudesta. Ja yksi esimerkiksi erittäin mielenkiintoinen kirja, minkä hän on kirjoittanut, koskee nimenomaan tulevaisuutta. Tämä kirja Visions on kirjoitettu vuonna 1999, eli nyt siis jo 17 vuotta sitten. Ja tätä kirjaa ei kirjoittanut pelkästään professori Kaku itse, vaan hän haastatteli siihen maailman 300 johtavaa tiedemiestä. Miltä tulevaisuus näyttää 100 vuoden kuluttua? Ja keskeisimpinä tiivistyksinä tuossa kirjassa voi todeta, että johtavat tiedemiehet 17 vuotta sitten totesivat, että suurimmat haasteet 2000-luvulla liittyvät atomeihin, tietokoneisiin ja geeneihin. Nyt tässä taustalla vuonna 2009, siis 7 vuotta sitten, Michio Kaku pitää luentoa siitä, miltä maailma näyttää vuonna 2030. Ja hän puhuu tuossa luennossaan muun muassa tällaisista älylaseista, joita me ihmiset käytämme vuonna 2030, puhuu puhelimista, joissa voimme katsoa videoita, voimme harjoittaa sosiaalista mediaa, ja hän puhuu siinä myöskin itseajavista autoista. Nyt tuosta luennosta vuodesta 2009 vuoteen 2016 eipä näytä enää kovin visionäärisiltä professorin ajatukset. Pitkälti jo toteutuneet vuonna 2016. Mutta näitä luentoja kun kuuntelee, niin tulee ainakin itselleni mieleen, että kun me mietitään tulevaisuutta, niin ehkä meidän pitäisi tehdä jonkinlainen lista asioista, jotka tuntuvat mahdottomilta. Ja sen ajattelun ja sen listan jälkeen meidän pitäisi luultavasti tehdä toinen lista siitä, että ovatko ne mahdottomilta tuntuvat ajatukset enää mahdottomia 100 vuoden päästä. Ja täytyy sanoa, että tällä alalla kun työskentelee ja havaitsee, miten nopeasti tällä hetkellä teknologiaa kehitetään, innovoidaan uutta, niin kun me mietimme tulevaisuutta, niin kyllä meidän pitää jo jotakuinkin miettiä lähes mahdottomilta tuntuvia asioita. Haetaan tietyssä määrin ihmismielen uusia rajoja. Ja jos ajatellaan nyt, mitä meidän sitten pitäisi innovoida, niin nämä eivät ole enää kovin innovatiivisia keksintöjä, kun puhutaan esimerkiksi, että syöpää pystytään havaitsemaan ihmisten hengityksestä. Näin tapahtuu jo nyt. Tai miten esimerkiksi ihmisten itsemurhariskiä kyetään havaitsemaan verinäytteestä. Markkinoilla on myytävänä jo piilolinssejä esimerkiksi, jotka mittaa sokeritason. Tai Yhdysvaltojen uusinta hävittäjää F-35, ainakin jo simulaattoreissa lennetään pelkän ajatuksen voimin. Aika monessa perheessä, jossa on lapsia, niin pelataan myöskin tätä Minecraft-peliä. Tuosta pelistä löytyy esimerkiksi 1x1 koossa koko Tanskan valtio. Ja nyt ajatellaan, että minkälaisia mahdollisuuksia esimerkiksi digitaalinen maailma virtuaaliseen matkailuun voisi tulevaisuudessa tarjota. Tai puhutaan yhä enemmän tyhjiösukkularadoista, joita jo tällä hetkellä rakennetaan Kaliforniaan. Rakennuskustannukset on puolet moottoritien kustannuksista, ja nämä sukkulat kulkevat yli 1000 kilometriä tunnissa. Tai ehkä jo lähivuosina perhoskeräilijöiden kokoelmiin pitäisi myöskin liittyä tämänkaltaisia hyönteisiä, joita ihminen on kehittänyt huomattavasti lyhyemmässä ajassa, kun luonnon evoluutio on näitä muita siivekkäitä kehittänyt. Ja tiesittekö esimerkiksi sitä, että tänä vuonna alkaa jo robottiautojen globaali kisasarja, jossa ei enää Kimi Räikkönen ja Valtteri Bottas ja kumppani kilpaile, vaan vielä kilpailevat robotit. Eikä nämä 3D-talotkaan enää mikään uusi juttu ole.
2012 tulostettiin ensimmäinen talo ja viime vuonna tämä talo, kerrostalo, tulostettiin Kiinassa ja siellä asuu ihmisiä. Ja sitten jälleen tämä minun suosikki, alkaa jo tulla esimerkkejä siitä, miten pystytään ikään kuin kaatamaan tätä tietoa ihmisaivoihin suoraan viimeisimpien tutkimusten mukaan. Eli voi sanoa, että Jean-Marc Coté ja kumppanit reilu 100 vuotta sitten olivat aika paljon jopa aikaansa edellä. Vähän niin kuin tässä Matrix-elokuvassa, niin kuin muistatte, kun tälle Neolle ladattiin aivoihin kung-fu-taitoja, ja sitten hän oli täysin oppinut mustan vyön taistelija muutaman sekunnin latausten jälkeen. Mutta kyllä tämä pakottaa meitä miettimään yhä enemmän tulevaisuutta tietyllä tavalla jopa mahdottomilta tuntuviin asioihin. Ja yksi syy tähän on Mooren laki. Mooren laki, joka kerrottiin yli 50 vuotta sitten, 1965, tarkoittaa siis sitä, että transistorien määrä mikropiireissä kaksinkertaistuu joka toinen vuosi. Ja tämän kun vielä yhdistää transistorien nopeutumiseen, niin me voidaan puhua, että tietokoneiden laskuteho on vuodesta 1965 alkaen kaksinkertaistunut 1,5 vuoden välein. Ja tämä on hämmästyttävän hyvin pitänyt tämä Mooren laki kutinsa yli 50 vuoden ajan. Nyt puhutaan jo, että onko mahdollista, mutta ei ainakaan toistaiseksi kehitys ole vielä pysähtynyt. Tai mietitte esimerkiksi, millä tavalla muistitallennuskapasiteetti on lisääntynyt. Esimerkiksi nyt viimeisen 9 vuoden aikana suurin piirtein samanhintainen, samankokoinen tallenne, niin muistitila on yli 1000-kertaistunut. Ja kyllähän tämä aika hurjalta näyttää, kun me katsotaan eteenpäin ja luetaan tämän tyylisiä asioita, että tämän päivän vuoden 2016 supertietokoneet ovat itse asiassa aika antiikkia jo 4 vuoden kuluttua, jos me puhutaan, että silloin kyvykkäimmät tietokoneet on jopa 30 kertaa kyvykkäämpiä kuin nämä, mitä me nähdään nyt maaliskuussa 2016. Ja jos me ajatellaan tätä nyt käytännössä, esimerkiksi mistä Jyrki J. Kasvi puhui tammikuun yleisöluennolla tästä Stuxnetista, ehkä vähän jo ylikäytettykin esimerkki, kun me puhutaan näistä digitaalisen maailman erilaisista uhkista, niin sitten on selvinnyt, että tämä Stuxnet itse asiassa olikin vain osa laajempaa Nitro-Zeus-nimistä operaatiota, jossa jo silloin oli valmistelut tehty, oli täydellinen kyvykkyys, ei ainoastaan iskeä tänne Natanshin ydinlaitoksiin, vaan myöskin lamauttaa Iranin ilmapuolustusta, viestintäjärjestelmiä ja ainakin osia heidän sähköverkostaan. 6 vuotta sitten. Ja 6 vuotta tällä alalla on hyvin pitkä aika. Puhumattakaan nyt, jos ajatellaan Yhdysvaltoja, että he on laittanut $200 miljardia tämän jälkeen erilaisten kyberkykyjen kehittämiseen sotilaallisesti. Kysymys enemmänkin kuuluu, että mikä mahtaa se todellinen kyvykkyys kyvykkäillä valtioilla tänä päivänä täällä maailmassa teknologian kehityksen myötä jo olla. Ja näistä puhutaan jo ihan avoimesti. Esimerkiksi presidentti Obama on todennut, että kyllä he kehittää sellaisia haittaohjelmia, joilla voidaan tämänkaltaisia tuhoja tai vaikutuksia saada aikaan. Ja tämä kertoo meille kyllä vahvasti sen, mistä Antti tulee minun jälkeen jatkamaan. Niin kuin tuossa VTT:n tekemässä Kyberosaaminen Suomessa raportissakin hyvin tuli esille, niin ilman muuta me tarvitaan näitä teknologisia osaajia tänne kybermaailmaan ja siihen liittyviin ratkaisuihin jatkossakin. Mutta kyllä tällä hetkellä yksi keskeinen puute, mikä meillä Suomessa on nimenomaan tämmöinen kyvykkyys laaja-alaisempaan ja tai paremminkin poikkitieteellisempään näkökulmaan näihin asioihin liittyen, jossa me myöskin uskalletaan katsoa ennakkoluulottomasti tulevaisuuteen. Ja tämä tulee mun mielestä aika hyvin jälleen esille, tämä strategisen puolen painottaminen, kun katsotaan tätä uusinta Yhdysvaltojen tiedustelupalveluiden vuotuista raporttia. Yhdysvalloissahan on 16 eri tiedustelupalvelua, ja vuosittain he tuottaa tämmöisen yhteisen kansallista turvallisuutta uhkaavan asiakirjan.
jossa kerrotaan, että mikä heidän mielestä maailman ainoa sotilaallista supervaltiota uhkaa. Uutta ei ole se, että uhkakuvien kärjessä on jo 3. vuotta peräkanaan kyberuhkat. Mielenkiintoista tässä on se, että nyt otsikko ei enää ole sivulla 1 cyber threats tai cyber security, vaan se on kyber ja teknologia. Ja jo ensimmäisellä sivulla nostetaan esille asioiden ja esineiden internet uhkana kansalliselle turvallisuudelle. Ja samalla tavalla edelleen ensimmäisellä sivulla puhutaan jo keinoälystä. Vuonna 2016. Ja kun tällä alalla työskentelee sekä täällä yliopistolla että sitten tuolla liikemaailmassa, niin lähtökohtaisesti meillä on 2 haastetta. Ensinnäkin niin me lähestytään näitä asioita usein liian uhkapainotteisesti. Ilman muuta uhkat pitää ymmärtää. Ja tämähän on riskien hallintaa turvallisuus monesti lähtökohtaisesti. Ja mun mielestä tässä on erinomainen esimerkki Kyberturvallisuuskeskuksen tammikuussa julkaistusta vuosiraportista, jossa arvioidaan, mitkä ovat top-uhkia suomalaisille ja toisaalta suomalaisille yrityksille vuonna 2016. Ja sitten siinä alla on vielä hienosti kerrottu, että mitkä on top 5 ratkaisut näihin uhkiin. Ja totta kai meidän pitää ymmärtää se näin puolustajien näkökulmasta, että työt ja haasteet tällä kyberturvallisuuden alalla lisääntyvät. Ja yhä enemmän me ollaan siirtymässä tässä ikään kuin varautumisen ympyrässä pelkästään tästä estämisestä ja muurien rakentamisesta tuonne havaitsevaiheeseen, eli miten me mahdollisimman nopeasti löydetään meidän järjestelmissä olevat sinne kuulumattomat esimerkiksi haittaohjelmat, ja silti pystytään suojaamaan ne kaikkein arvokkaimmat tiedot. Totta kai tämä riskianalyysi, uhkalähtöisyys on tärkeää, mutta turvallisuus mun mielestä pitää muistaa, on aina lähtökohtaisesti positiivinen asia. Kun me huolehditaan turvallisuudesta, sehän mahdollistaa tämän teknologisen kehityksen ja digitalisaation hyötyjen täysimääräisen mittaamisen. Kun on turvallista, on hyvä olla. Positiivinen asia. Toinen asia on teknologia. Totta kai me tarvitaan teknologiaa. Ilman teknologiaa ei olisi olemassa tätä ihmisen luomaa digitaalista maailmaa. Mutta liian usein me annetaan teknologian ohjata sitä, mikä on mahdollista ja mikä ei. Tai miten me varaudutaan esimerkiksi näihin erilaisiin riskitekijöihin, kun me voidaan tarkastella ja pitääkin tarkastella tätä asiaa kokonaisuutena. Ja jos tästä lähtee liikkeelle, niin tuo ylin taso, ihmisten ajattelun kognitiivinen taso, lienee se kaikkein heikon kohta kyberturvallisuudessa maaliskuussa 2016 Suomessa. Ja tämän takia, kun katsotaan yhtään tulevaisuuteen teknologiaa kehittäen, niin itse asiassa ihmistieteiden merkitys tulee jatkossa nousemaan yhä enemmän. Tämä tuli hyvin esille tuossa hiljattain, kun olin Japanissa käymässä ja tapasin siellä Toyotan, siis tämän ison autofirman teknologiajohtajan, niin hän sanoi, että hän on laittanut heidän insinöörinsä lukemaan ihmistieteitä, jotta heidän insinöörinsä, jotka kehittää vaikka nyt näitä itse ajavia autoja, ymmärtää paremmin ihmisten ajatteluprosessia, ihmisten käyttäytymis- ja päätöksentekomalleja ynnä muita, jotta se teknologia saadaan paremminkin ihmisten tarpeita vastaavaksi. Ja niin kuin hyvin tiedätte uutisista, niin suurin osa näistä haasteista, mitä me tänä päivänä edelleen kohdataan, niin kyllähän nämä pohjautuu pitkälti meidän kognitiotason vaikuttamiseen. Miten pyritään esimerkiksi psykologisin keinoin saamaan meiltä vaikka pankkitunnuksia selville ja sitä kautta huijaamaan rahaa. Tai viime aikoina on vaikka paljon puhuttu näistä vale-toimitusjohtajahuijauksista, mitä Suomessakin on käynnissä. Ja kyllä tämä on aika kuvaavaa, jos ajatellaan ihan nyt vaikka Yhdysvaltojen Pentagonia. Niin tämä on heidän sisäisestä asiakirjastaan viime syyskuulta, missä todetaan ihan suoraan tuo ylempi punainen lainaus, että lähes kaikki onnistuneet tietomurrot, mitä heillekin on tehty, ja voisin nyt kuvitella, että Pentagon on aika suojattu paikka, niin on itse asiassa tapahtuneet ihmisten kautta. Ja se tärkein lääke tuohon on tuo toinen alleviivaus, hyvä harjoittelu, kulttuurin muutos ja tietoisuuden lisääminen.
Ja ihan samaan problematiikkaan liittyy tämä muun muassa, mistä Hyppösen Mikko viimeksi puhui, asioiden ja esineiden internetistä. Osaammeko me kuluttajat ylipäätänsä vaatia turvallisuutta näissä erilaisissa älylaitteissa, esineissä, mitä me hankitaan kotiin, jota nyt alkaa olemaan melkein mitä vaan, kuten vaikka tämä älybarbi. Ja sanomattakin lienee selvää, että tämän päivän tietoyhteiskunnassa, jossa me suomalaisetkin eletään, niin kyllä digitaalisen turvallisuuden asiat on suomalaisille kansalaistaito. Mutta me monesti kiinnitetään huomio lapsiin, nuoriin, mietitään, miten me saadaan heille koodausta mahdollisimman nopeasti kouluihin, miten saadaan työelämässä oleville ihmisille täydennyskoulutusta. Mutta entäs sitten tämä vähän vanhempi joukko suomalaisia? Erittäin mielenkiintoinen tammikuussa Eläkeläisliittojen etujärjestön julkaisema raportti ikäihmisten digitalisaatiosta, jossa muun muassa tulee selville se, että vaikka kuinka ollaan digitaalisessa Suomessa jo nyt, niin itse asiassa yli 75-vuotiaista suomalaisista 2/3 ei ole ikinä edes käyttänyt internettiä. Aatelkaa. Ja nyt kaikki ollaan ikään kuin digitalisoimassa. Niin kyllä tässä kieltämättä herää kaikkinensa se ajatus, että eteneekö tässä teknologia ja digitalisaatio ylipäätänsä tällä hetkellä niin nopeasti, että käyttäjät, siis me ihmiset, me ei pysytä tässä kehityksessä mukana. Mä itse uskon, että me ollaan pikkuhiljaa siirtymässä ikään kuin tämmöisenä turvallisuusparadigmana, siis hallitsevana ajatuksena, yhä enemmän tämmöisestä kontrolli- ja teknologiakeskeisestä digiturvallisuudesta ihmiskeskeiseen turvallisuuteen. Se, että millä aikajänteellä tämä tapahtuu ja aletaan todella puhumaan käyttäjäkeskeisistä esimerkiksi yritysten turvallisuusstrategioista, niin se jää nähtäväksi. Ja tämän takia mä tykkään näyttää tätä kuvaa. Eli ensisijaisesti tuon strategisen tason, isomman kuvan ymmärryksen pitäisi ohjata sitä, mitä näillä alemmilla, kuten teknologian kehittämisen tasoilla tapahtuu. Ja se on yksi syy, minkä takia minä olen meidän opiskelijat täällä Aalto-yliopistossa laittanut muun muassa lukemaan tämän kirjan. Sun Tsun sodankäynnin taito, strategisen ajattelun kehittäminen, jotta ymmärtää tätä isompaa kuvaa. No kyllähän meillä Suomessa sitten on kunnianhimoisia strategioita viime vuosina kirjoitettu. Jos nyt ajatellaan esimerkiksi meidän kansallista kyberturvallisuusstrategiaa, niin siinä asetettiin yhdeksi tavoitteeksi, että vuonna 2016 me ollaan maailmanlaajuinen edelläkävijä näissä asioissa. Tai hiljattain julkistettiin liikenne- ja viestintäministeriön johdolla laadittu Suomen tietoturvallisuusstrategia, jossa on myöskin kunnianhimoinen tavoite. Maailman luotetuin digitaalinen liiketoiminta tulee Suomesta. No ei se hallitusohjelmassakaan se lause nyt hirveän vaatimaton ole. Suomi on maailman turvallisin maa asua, yrittää ja tehdä työtä. Eli kyllähän me ollaan Suomessa hyvin kunnianhimoisia näiden asioiden suhteen. Ja lyhyesti sanoen, hyvä niin. Mutta hieman myöskin samanaikaisesti näiden kunnianhimoisten strategioiden keskellä niitä on tuo hämmennyksen näppäin. Aika monesti ihmisten mieliin tulee. Ja tämän takia sen sijaan, että me nostetaan se strateginen taso ylimmäksi, niin kyllä meidän pitää nostaa ylimmäksi poliittinen taso. Ja me itse asiassa Aalto-yliopistossa kysyttiin meidän kansanedustajiltamme Arkadianmäellä, tai nyt ovat siinä viereisessä rakennuksessa, että mikä on heidän arvionsa Suomen kyberturvallisuuden nykytilasta ja tulevaisuudesta. Tutkimusraportti julkaistiin viime viikon perjantaina. Ja heidän arvionsa oli asteikolla 1-9, että ollaan tehty kyberturvallisuudessa hyviä toimenpiteitä, mutta ei meitä edelläkävijävaltioksi voi näissä asioissa ainakaan vielä kutsua. Ja kokonaisuudessaan ihan kohtuullisen hyvin me ollaan suomalaisena yhteiskuntana, ja nyt siis kansanedustajien mielestä, niin ollaan näihin erilaisiin
kyberuhkiin ja riskeihin varauduttu. No viime perjantaina sitten olin kansanedustaja Pertti Salolaisen kanssa radiossa keskustelemassa näistä asioista, ja aina kun on julkisesti keskustelemassa, niin tulee myöskin erilaista palautetta, ja mun mielestä tämä oli kyllä loistava palaute, mikä tuli yhdessä sähköpostissa. Että uunit kuitenkin lämpeää jossain päin Suomea edelleen puulla, on dieselaggregaatteja ja kuntosalikin toimii lihasvoimin. Sanoisinpa, että resilienssiä, sietokykyä parhaimmillaan. No sitten muutama ihan luku vielä tuosta kyselytutkimuksesta, mitä tehtiin. Siis asteikolla 1-9 kysyttiin poliisin kyvykkyyttä, tai paremminkin kansanedustajien arvioita poliisin kyvykkyydestä torjua kyberrikollisuutta. Miten kansanedustajat arvioivat puolustusvoimien kyberpuolustuskyvyn kehittämisen tason ja toisaalta myöskin viestintäviraston kyvyn kerätä ja jakaa tietoa tietoturvaloukkauksista. Se, mikä näissä tuli myös esille näissä vastauksissa, niin yleistä tietoisuuden tasoa kansanedustajat pitivät varsin heikkona kyberturvallisuuden asioista suomalaisessa yhteiskunnassa, omaa tietämystänsä jo hieman parempana. Mutta se kaikkein merkittävin ja vahvin, mistä me viimeksikin puhuttiin, ja itse asiassa ministeri Berner puhui myöskin paljon ensimmäisessä yleisöluennossa, on tämä kysymys. Asteikolla 1-9 kansanedustajat näkee tämän hyvin vahvana liiketoiminnallisena mahdollisuuden alueena suomalaisille yrityksille, tämä digitaalisen turvallisuuden ratkaisut. Tuo löytyy internetistä, jos haluatte tutkimusraporttiin tarkemmin tutustua. Ja kyllähän tämä kaikkinensa laittaa meidät ajattelemaan, että oppia kannattaa koko aika. Ja sanoisinpa, että erityisesti kun me puhutaan tämän digitaalisen maailman tulevaisuudesta ja turvallisuudesta, niin kyllä näissä asioissa kannustan, että jokaisen on hyvä lukea lisää, kirjoittaa enemmän ja ajatella itse. Ja nyt varsinkin kun ajattelen sitä, että kun tulevaisuutta ja tätä tulevaisuuden turvallisuutta me rakennetaan aina siinä historian ja tulevaisuuden risteyskohdassa, niin ymmärretäänkö me ensiksi se, että miten historiassa on tähän hetkeen tultu? Jos nyt ajatellaan, että tämä nykyihminen on 200 000 vuotta vanha ja evoluution myötä kehittynyt, ja 2016 vuotta sitten meitä ihmisiä oli tällä maapallolla 170 miljoonaa. Tuossa kuvassa yksi keltainen piste kuvaa noin 1 miljoonaa ihmistä. 1000 vuotta myöhemmin, vuonna 1000, ihmisiä oli maapallolla 254 miljoonaa. Ei oltu vielä puolessa miljardissakaan vuonna 1500. No 1900-luvun alussa, silloin kun Jean-Marc Coté ja kumppanit tekivät näitä tulevaisuuspiirustuksia, ihmisiä oli reilut 1,5 miljardia. Ja tänä päivänä meitä on jo yli 7,3 miljardia. Kehitys on ollut aika huikea viimeisten vuosisatojen, tai paremminkin viimeisen vuosisadan aikana, jos katsotaan pelkästään meidän ihmisten määrää tällä maapallolla, tai arvioidaan sitä eteenpäin 34 vuotta, jolloin aletaan jo lähennellä 10 miljardin ihmisen rajaa. Ja samanaikaisesti, kun me katsotaan, että mitä kaikkea ihminen on täällä maapallolla saanut aikaan ja tehnyt, niin ei tästä nyt ihan hirveän kauaa ole näistä keksinnöistä, jotka aikanaan tuntui, että mullistivat maailmaa. Puhutaan sitten öljynporauksesta, magneettisesta kompassista, kirjapainosta. Lennätin on reilu 150 vuotta vanha. Sähköt tulivat ensimmäisen kerran reilu 100 vuotta sitten ja televisio vajaa 100 vuotta sitten. Ja ensimmäinen sähköposti maailmassa lähetettiin vuonna 1971. Vuonna 2015 niitä lähetetään joka päivä 205 miljardia. Ja tämän kun jakaa viime vuoden ihmismäärän, ihmisten määrällä, niin me päästään 28 sähköpostiin joka päivä.
Täytyy sanoa, että olisikin edes noin vähäinen. Kyllähän tämä digitaalinen maailma ja keskeisesti siinä internet on ihan keskeisellä tavalla muuttanut meitä ihmiskuntaa, maapalloa, jo siihen hetkeen, kun me tullaan tähän tulevaisuuden ja menneisyyden risteyskohtaan maaliskuuhun 2016. Ja jos me nyt ajatellaan, niin kuin aluksi sanoin, että meidän pitää osata tarkastella ilmiöitä, jotka vaikuttavat yhteiskuntarakenteisiin, liiketoimintaan, elämäntapaamme, niin kyllähän internet ja digitaalinen maailma kaikkinensa on meidän aikakauden kaikkein isoin mullistavin tekijä, joka nyt näkyy esimerkiksi siellä omassa taskussa tämän suuntaisena kehityksenä viimeisen 20 vuoden aikana. Aika pitkä matka on tultu siitä Mobiran Citymanista, jota sai olkalautussa kantaa. Mutta toisaalta ei ole hirveän pitkä aika tullut esimerkiksi tästä puhelimesta. Ensimmäinen iPhone ilmestyi 9 vuotta sitten. 9 vuotta sitten. Tai Facebook, joka alkaa hiljalleen jo hiipumaan, ehkä näin uskaltaa sanoa, niin 2004. Ja kyllä se trendi hyvin pitkälti, mihin me ollaan tällä hetkellä tästä risteyskohdasta nyt matkalla eteenpäin, kun me ollaan tultu tämä pitkä ihmiskunnan evoluutio ja pikkuhiljaa keksitty tänne yhä erilaisempia asioita, niin on menossa tähän suuntaan, jonka minun mielestäni Sitran yliasiamies Mikko Kosonen hiljattain tiivisti varsin hyvin. Kaikesta tulee älykästä. Ja sen takia nämä kuvat on teille tuttuja. Mutta tämä on kyllä iso muutos, mikä tässä on tapahtumassa. Jos me ajatellaan esimerkiksi, että miten erilaisempia asioita, esineitä, tavaroita, niin liiketoiminnassa, yhteiskunnassa kuin meidän elämäntavassa jälleen liitetään internettiin. Ja se vauhti on tällä hetkellä se, että 5 miljoonaa uutta laitetta liitetään internettiin joka tunti tänä vuonna. Ja kun me puhutaan 4 vuotta eteenpäin, niin meillä on yli 50 miljardia erilaista asiaa tai esinettä internetissä kiinni. Niille on siis annettu älyä, mikä tarkoittaa ihmisten määrällä siinä vaiheessa jaettuna 6,5. Mä tosin luulen, että tässä yleisössä aika monella on jo tämä 6,5 internettiin kytkettyä välinettä tällä hetkellä hallinnassaan, mutta koko ihmiskunnan määrällä jaettuna. Ja kyllähän tämä vääjäämättä taas turvallisuusihmisenä johtaa siihen kysymykseen, että jos kaikesta tehdään älykästä, kaikki viedään nettiin, niin onko tämä kaikki myöskin turvallista? Mutta ehkä se vielä suurempi muutos, mitä me ei vielä tällä hetkellä ymmärretä, on tämä seuraava kuva. Jos me ajatellaan, että ihmiskunta on tämän reilun 200 000 vuoden aikana tuottanut X määrän dataa, X määrän tietoa, niin se tieto, mikä tähän maaliskuuhun mennessä 2016 ihmiskunta on tuottanut, niin moninkertaistuu seuraavien 4-5 vuoden aikana. Jopa niin, että me puhutaan 100-kertaisesta datan määrästä maailmassa reilu 10 vuoden päästä kuin mitä nyt. Ja tämä on luonnollisesti se kehityskulku taas, kun katsotaan isompana ilmiönä, kun kaikesta me saamme informaatiota, datan määrä lisääntyy. Miksi me puhutaan tästä big datasta, tai miksi me puhutaan yhä enemmän lähivuosina isona kysymyksenä digitaaliseen yksityisyyteen liittyvistä asioista. Tietosuoja-asiat tulee varmasti korostumaan isosti lähivuosina. Koska yhtä lailla, jos kaikesta kerätään informaatiota, niin silloin turvallisuusihminen kysyy, että entäs tämän informaation turvallisuus? Ja se seuraava vaihe, mihin me ollaan tästä big datasta siirtymässä, eihän se, että jos mulla on tässä isot serverit täynnä tietoa, niin tee mua yhtään niin sanotusti paremmaksi tai fiksummaksi, vaan se juttu on siitä, että miten mä kykenen louhimaan siitä tiedosta olennaiset asiat, tekemään johtopäätökset niin, että ne johtaa käytännön toimiin ja mä luon siitä tietynlaista arvoa. Ja silloin me puhutaan nimenomaan tiedon hallinnasta, käyttämisestä ja arvon luonnista. Ja jatkossa yhä keskeisemmin tässä keskustelussa, näissä ratkaisuissa me puhutaan nimenomaan algoritmeista. Ja yhtä lailla, kun informaatio lisääntyy, niin jotenkin se informaatio myöskin jatkuvasti kiertää täällä maapallolla.
Ja nyt nämä niin sanotusti informaatiovirrat, mitkä tuolla eri datakaapeleissa ja muualla menee, niin tulee yhä strategisesti tärkeämmäksi. Missä tämä kaikki valtava informaatio liikkuu? Kuka sitä liikuttaa, kuka sitä kontrolloi? Jos me ajatellaan, että tiedon määrä moninkertaistuu ja tietoliikenteen määrä jo lähivuosina. Ja tietenkin, kun katsotaan yhtään edes lähivuosien kautta tulevaisuuteen, niin kyllähän näiden paikkojen strateginen merkitys jälleen tulee olennaisesti lisääntymään. Kun tämä kaikki tieto kerätään, siirretään, niin jonnekinhan se taltioidaan. Jossain se säilytetään ja jossain sitä analysoidaan. No on nyt näitä datakeskuksia sitten, joita arvioidaan, että niiden business on todella isosti kasvava lähivuosina. Taas yksinkertaisesti ajatellen, koska tieto lisääntyy niin valtavasti. Mutta entäs sitten, jos me ajatellaan, että esimerkiksi Suomeen tai mihin tahansa maahan näitä datakeskuksia paljon tulee. Ja nyt ajatellaan, että vaikka ulkopuolinen valtio säilöö hyvinkin sensitiivistä tietoaan toisen valtion maaperällä olevaan datakeskukseen, niin kuka vastaa tämän datakeskuksen fyysisestä suojaamisesta? Se valtio, jonka alueella tämä on, vai se, kenen tiedot siellä on? Ja monia muita tällaisia strategisia kysymyksiä me ollaan pikkuhiljaa aloittamassa vasta miettimään. Ja silloin me suojataan aineetonta pääomaa sinällään, eli tietoa. Mutta samanaikaisesti pitää tietysti muistaa se, että kun tässä nyt digitalisaation huumassa ollaan, niin viime vuonna alle puolet maailman väestöstä ylipäätänsä edes käyttää internettiä. Tämäkin pitää toisaalta muistaa. Mutta toisaalta kyllä meidän pitää nähdä tulevaisuuteen, koska tämä saattaa olla yllättävän lähellä. Kun ne käy näitä johtavien tiedemiesten ja tutkimuslaitosten arvioita läpi, niin sanoisinpa, että mediaanina on nuo keltaisella olevat luvut siitä, että milloin ihmiset kehittävät itseänsä fiksumman älyn. Jolloin, niin kuin on aikaisemminkin täällä puhuttu, ihminen voi sinällään lopettaa keksimisen, koska nämä meitä älykkäämmät tietokoneet kehittää vieläkin älykkäämpiä tietokoneita. Ja tällä hetkellä esimerkiksi katsotte Facebookia, katsotte Googlea, katsotte IBM:ää, katsotte näitä maailman isoja yhtiöitä ja tiettyjä valtioita, niin siellä laitetaan tuotekehitykseen miljardeja vuosittain nimenomaan tekoälyn kehittämiseen. Ja sitä kehitetään tällä hetkellä nimenomaan oppivaan suuntaan. Eli vähän samalla tavalla, että ei pelkästään opeteta ratkaisemaan ennalta annettuja ongelmia tämän keinoälyn toimesta, vaan vähän samalla tavalla kuin vaikka täällä Aalto-yliopistossa pyritään kannustamaan ja opettamaan tutkijoita löytämään uutta tietoa ja oppimaan, niin tämä oppivan keinoälyn kehittäminen on tällä hetkellä se kaikkein isoin trendi. Mutta entäs tästä, kun mennään yksi askel eteenpäin, ja me aletaankin antamaan keinoälylle esimerkiksi itsenäisiä tappamispäätöksiä kriisitilanteessa. Tai tuntuuko nyt ihan mahdottomalta ajatukselta, että huomenna aamulla kun menisitte töihin, niin siellä ei olisikaan esimiestä tai nainen, vaan keinoäly olisi teidän esimies tai esinainen. Voi taas tuntua vähän hauskalta ja naurettavalta ajatukselta, mutta katsotaanpa 20 vuoden päästä. Ja pikkuhiljaahan tämä muutos tapahtuu. Mun mielestä tämä on erittäin kuvaava tämä Kauppalehden uutinen hiljattain, jossa kerrottiin, että kun koneyhtiöllä on siis huolettavanaan yli 1 miljoona hissiä ja liukuporrasta ja yli 400 000 automaattista ovea, niin aikoo viedä nämä kaikki yli 1 miljoona hissiä ja liukuporrasta ja nämä yli 400 000 liukuovea esineiden internettiin. Laittamaan siis jonkinlaisia sensoreita tai antureita, jotka koko aika tarkkailee sitä tilaa, missä esimerkiksi hissi on, ja välittää siitä tietoa sitten eteenpäin. Mutta sitä tietoa ei käsittelekään ihminen, vaan siihen kone tässä uutisessa kertoo, että tämän tiedon käsittelijänä ja valvojana on IBM:n kehittämä keinoäly Watson. Ja näitä uutisia tulee koko aika yhä enemmän, miten esimerkiksi Facebook käyttää jo tällä hetkellä keinoälyä hyväkseen, tai miten Yhdysvalloissa lisääntyvässä määrin uutistoimistot, niin ei ihmiset kirjoita niitä uutisia, vaan hyvin pitkälti jo oppineet tietokoneet.
Ehkä pisimmälle näissä pohdinnoissa oli tuossa pari viikkoa sitten Newsweek, jossa pohdittiin sitä, että voisiko Yhdysvalloissa keinoäly asettua presidentiksi vuonna 2020. Ja perusteluna oli se, että tämmöinen keinoäly olisi huomattavasti pyyteettömämpi presidentti kuin nämä nykyiset ehdokkaat. Ja tämmöiset persoonalliset tai henkilökohtaiset intressit ei niin vahvasti ohjaisi sitten näitä päätöksentekijöitä. No, IBM kieltäytyy kunniasta ja sanoi, että IBM Watson keinoäly ei ole ainakaan vielä asettumassa tässä presidentinvaaleihin. Mutta toisaalta jäin kyllä miettimään, että olisihan se mielenkiintoista seuraavissa presidentinvaaleissa nähdä väittelyä Paavo Väyrysen ja robotin välillä. Ja nyt täytyy sanoa, että en ole ihan varma, että kumpi väsyisi ensimmäisenä. Toki ei tulevaisuus koskaan mene myöskään ihan suoraan niin kuin me ajatellaan. Välillä mennään myöskin toiseen suuntaan, niin kuin tämä Helsingin Sanomien toissa viikon artikkeli hyvin osoittaa. Että vielä ei olla pystytty esimerkiksi Mersun tehtaalla kehittämään niin oppivia koneita, että mieluummin otetaan ihmisiä takaisin niin sanotusti töihin. Ja onhan tällä tietysti isoja yhteiskunnallisia rakenteisiin vaikuttavia tekijöitä. Tuossa esimerkiksi hiljattain World Economic Forumin julkaistussa raportissa todettiin, että ne länsimaiset lapset, jotka aloittaa tänä vuonna koulun, niin 65% heistä tulee työskentelemään tehtävissä, joita ei vielä ole olemassa. Ei siis vielä edes tiedetä, missä työpaikoissa he tulee olemaan. Ja jos katsotaan nyt vaikka tämän digitalisaation, automatisaation kehitystä tällä hetkellä, näin niin kuin liiketoiminnan näkökulmasta, niin kyllä me ollaan yhä enemmän menossa siihen suuntaan, että ikään kuin business to business tai business to customer toimintamallit on parhaillaan kehittymässä enemmänkin customer to customer tai customer to business suuntaan. Ja tämmöinen jakamistalous, peer to peer, vertaiselta vertaiselle, on ihan selkeästi kyllä kehittymässä. Puhutaan hyvinkin merkittävistä muutoksista. Ja tuossa hiljattain, kun julkaistiin tämä Sitran Megatrendit-raportti, niin varsin hyvin siinä minun mielestä todetaan se, että ihmiskunta saattaa todellakin muuttua tämän kehityksen myötä enemmän seuraavan 30 vuoden aikana kuin viimeisen 300 vuoden. Ja taas tässä risteyskohdassa, jossa me tällä hetkellä eletään, niin kyse ei ole enää tässä evoluutiossa pian siitä, että mitä koneet voi tehdä, vaan enemmänkin mitä niiden pitäisi tehdä, tai paremminkin mitä niiden annetaan tehdä. Ja tämä tietysti vaikuttaa hyvin pitkälti siihen, että meidän pitää alkaa hiljalleen miettiä, että mitä on ihmisyys 2.0. Ja tämä ikään kuin teknologian kehittämisen, siihen liittyvän turvallisuuden pohtiminen, niin on kyllä asia, joka toivottavasti ei jää vain tiedemiesten ja yliopistoihmisten keskusteltavaksi. Mä itse uskon varsin vahvasti siihen, että lähivuosina, jos nyt ajatellaan nämä sotilaallisiin termein, niin kaikkein suurimmat taistelut me tullaan käymään ihmisten mielistä. Ihmisten kognitiosta monellakin tapaa. Ja tähän on mun mielestä erinomainen kirja, tämä Michio Kakun uusin kirja, jossa hän nimenomaan pohtii tätä ajattelun tulevaisuutta, ihmismielen tulevaisuutta ja ihmisen tulevaisuutta. No otetaan nyt yksinkertainen vielä esimerkki tästä informaatiovaikuttamisesta, mikä on nyt yksi tämmöinen kognitiotason vaikuttamisen tekijä suomalaisessa yhteiskunnassa, josta paljon puhutaan. Tässä on kuva Yhdysvaltojen Venäjän suurlähettiläästä John Teftistä. Tämä oli hiljattain Rehn TV:ssä, venäläisellä TV-kanavalla, ja siinä kerrottiin, että on se hieman kummallista, että Yhdysvaltojen Venäjän suurlähettiläs on opposition mielenosoituksessa Moskovassa osallistumassa. No tosiasiassa tämä herra ei ollut, suurlähettiläs ei ollut tuolla opposition mielenosoituksessa, vaan jossain muualla, koska se kuva oli photoshopattu tästä kuvasta. Mutta sen lisäksi, että tietysti Yhdysvallat kiisti tämän, niin mun mielestä ihan
huvittava piirre oli se, että Yhdysvaltojen suurlähetystö julkaisi kuvia, jossa sitten tämä samainen John Tefft on antamassa haastattelua toisessa maailmansodassa kenraali MacArthurin kanssa. Kaveri antaa myöskin kuussa haastatteluja ja jääkiekko-ottelussa. Ehkä tässä vaiheessa voisi kysyä, että onko mikään näistä kuvista totta. No miten tämä kaikki sitten vaikuttaa turvallisuuteen? Turvallisuus, johon tämä teknologian kehitys, digitaalinen maailma luo uudenlaisia piirteitä, mutta toisaalta siinä on myöskin pysyviä piirteitä. Meidän on myöskin muistettava se, että ihan niin kuin yhteiskunta, työelämä, meidän elämäntapa, niin myös turvallisuus on aina seurausta evoluutiosta. Se kehittyy ajan mukana. Ei ole olemassa staattista turvallisuutta, vaan turvallisuuskin muuttuu. Mutta tietyt asiat ei kuitenkaan minun mielestä ole muuttumassa. Tämän Maslowin tarvehierarkian mukaisesti niin kyllä turvallisuus tulee jatkossakin olemaan ihmisen perustarpeita. Normaalioloissa, niin kuin tuossa on kuvattu, toisiksi tärkein tarve fysiologisten tarpeiden jälkeen ja ääriolosuhteissa jopa kaikkein tärkein tarve. Ja tällöin voi tietysti ajatella, että jos kaikki digitalisoituu, niin kyllähän silloin tämän digitaalisen turvallisuustarpeen ilmeneminen myöskin on yhä vallitsevampaa oikeastaan kaikkialla. Ja sitten samanaikaisesti meidän pitää muistaa se, että puhutaan me fyysisestä turvallisuudesta, puhutaan me digitaalisesta turvallisuudesta, niin turvallisuudessa on aina 4 eri osa-aluetta. Ja jos me halutaan suomalaisessakin yhteiskunnassa kehittää digitaalista turvallisuutta, niin sen pitää tapahtua kaikilla näillä 4 osa-alueella. Yleensä me pragmaattiset suomalaiset, me keskitytään tähän todellisuuden muuttamiseen. Me tehdään siis oikeasti asioita niin, että todellisuus muuttuu. Ja ilman muuta se on yksi tapa kehittää turvallisuutta. Mutta viitaten tähän kognitiotasoon, niin turvallisuus on jatkossa yhä enemmän vaikuttamista turvallisuuden tunteeseen. Ja nyt onkin mielenkiintoista kysyä, kun katsoo esimerkiksi monia näitä yhteiskunnallisia ilmiöitä, mitä meillä Suomessa tällä hetkellä on, niin missä määrin todellisuus ja ihmisten turvallisuuden tunne oikeasti menevät käsi kädessä. Jos ajatellaan, että me ei edes tiedetä, mikä tuo todellisuus on, niin onko meillä harhainen turvallisuuden tunne? Tai toistepäin, jos me saadaan väärää informaatiota tästä todellisuudesta, niin onko meillä vääränlainen turvattomampi turvallisuuden tunne kuin ehkä pitäisi olla? Yhä enemmän me myöskin joudutaan jatkossa sietämään erilaisia häiriötilanteita. Niin ikään kuin fyysisin toimenpitein, mutta ennen kaikkea täällä kognitiotasolla. Ja sitten vielä se tärkein. Kun me puhutaan turvallisuudesta, niin turvallisuus on aina kulttuurinen asia. Ja tässä mun mielestä pitää olla myöskin rehellinen ja todeta se, että kun me nyt ollaan rakentamassa tätä digitaalista turvallisuuskulttuuria, niin se ei muutu hetkessä. Se vie oman aikansa. Mutta tällöin on äärimmäisen tärkeää se, että meillä on selkeä käsitys siitä, että mihin suuntaan me halutaan tätä isoa digitaalisen turvallisuuden ilmiötä nytten ohjata, minkälaisilla pelisäännöillä ja minkälaisilla arvoilla. Mutta kulttuurimuutos vie aikaa. Ja me ollaan aika pitkälti tällä hetkellä edelleen tässä vaiheessa, että me nähdään nämä asiat ainoastaan uhkien näkökulmasta. Me ollaan hiljalleen onneksi siirtymässä siihen, että me nähdään turvallisuus nimenomaan mahdollistajana. Tämä on positiivinen asia. Ja siirtymässä yhä enemmän myöskin siihen, että kyllä teknologiaa, mutta yhä enemmän meidän ihmisten kouluttautumista, osaamisen kehittämistä, mistä Antti tulee hetken päästä puhumaan. Koska se on myöskin yksi tapa päästä tähän, että me pystytään rakentamaan sellaista teknologiaa, joka ei välttämättä edes mahdollista väärinkäyttöä jatkossa. Tai on tehnyt sen ainakin erittäin vaikeaksi. Mutta sitten kun katsotaan taas vähän laajemmin, mihin suuntaan turvallisuus on menossa, niin mun mielestä erittäin kuvaavaa on tuossa hiljattain World Economic Forumin vuosittainen kokous tuolla Davosissa, jossa he aina julkistavat tämän vuotuisen uhkaraporttinsa, mikä maailmaa uhkaa.
Siellä tulee esimerkiksi mielenkiintoisella tavalla esille, miten 8 maailman taloudessa tällä hetkellä nähdään nimenomaan nämä digitaalisen maailman uhkat kaikkein merkittävimpänä uhkina näiden kyseisten valtioiden taloudelliselle toiminnalle. Tai miten tänä vuonna mobiili, internetti ja tietokoneiden välinen tai koneiden välinen viestintä tulee olemaan yhä merkityksellisempää. Ja tuossa raportissa on myöskin mielenkiintoinen tämä taulukko, jossa on siis kuvattu erilaisia maailmaan vaikuttavia uhka- ja riskitekijöitä. Ja mitä enemmän mennään kohti tuota oikeaa yläkulmaa, niin sitä todennäköisempiä, että vaikutuksiltaan suurempia nämä kyseiset uhkat ovat. Ja tuolta ylälaidasta sitten löytyy muun muassa tuon kaltaisia tekijöitä. Mutta se, mikä tästä tekee kaikkein haasteellisimman, kun me mietitään turvallisuuden todellisuutta ja siihen vastaamista tänä päivänä, niin se ei ole tämä kuva, vaan se on itse asiassa tämä seuraava kuva. Miten verkottuneita nämä kaikki eri turvallisuuden osatekijät, jos nyt tässä ajatellaan riskipohjaisesti, tämän päivän maailmassa jo ovat. Ja tämä on myöskin yksi heikkous, minkä itse näen, mikä meillä on näissä kyberuhkissa tai digitaalisessa turvallisuudessa, että me ikään kuin katsotaan sitä omana alueenaan. Toisaalta niin kuin tässä huomataan, joka ikinen digitaalisen maailman uhka on hyvin vahvassa vuorovaikutuksessa erilaisiin fyysisen maailman ilmiöihin. Ja päinvastoin. Ja tämä pakottaa yhä enemmän meitä myöskin mielestäni seuraamaan näitä kenraali Airon sanoja. Tästä on tulossa yhä kompleksisempaa ja täytyy suoraan sanoen käydä pirusti kouluja, kehittää ymmärrystä, omaa ajattelua, jotta me uskalletaan ja pystytään tehdä oikeita ja myöskin yksinkertaisia päätöksiä. Päämajoitus mestarilta. Viisaita sanoja lähes 100 vuoden takaa. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, tämän kuvan olen näyttänyt teille aikaisemminkin, että sen sijaan, että me ajatellaan, että tämä fyysinen maailma ja digitaalinen maailma ovat jotenkin erillisiä, niin jos käsien kautta haluaa tätä asiaa ilmentää, niin jo nyt ja jatkossa yhä enemmän meidän pitää ymmärtää tämä maailma ja tämä turvallisuus ennen kaikkea, turvallisuuden tulevaisuus, ikään kuin erottamattomana fyysisen ja digitaalisen maailman yhdessä esiintyvänä turvallisuutena. Koska puhutaan me sitten oikeastaan mistä tekijöistä tahansa, millä motiivilla tahansa, ovat ne sitten harrastelijoita, ovat ne sitten erilaisia aktivisteja, ovat ne sitten rikollisia, ovat valtioita, ovat sitten esimerkiksi terroristijärjestöjä tai yrityksiä, niin yhtä lailla nämä tulevat jatkossa toimimaan niin täällä fyysisen maailman puolella kuin täällä digitaalisen maailman puolellakin. Ja nyt varsinkin viime aikoina paljon kansainvälisten kollegojen kanssa me keskustellaan nimenomaan siitä, miten valitettavan tehokkaasti ISIS, voisi sanoa ensimmäisenä terroristijärjestönä tänä päivänä, käyttää tätä digitaalista maailmaa hyväkseen. Ja kysymys enemmänkin kuuluu, että yhtä lailla niin kuin Iso-Britannian valtiovarainministeri tässä hyvin toteaa, George Osborne, että yhtä lailla kun meidän pitää taistella ISISiä vastaan täällä fyysisen maailman puolella, niin yhtä lailla myöskin täällä digitaalisen maailman puolella. Ja ihan sama tietenkin koskee sodankäyntiä. Ei me koskaan tulla näkemään puhdasta kybersotaa, jota käytäisiin pelkästään täällä digitaalisessa maailmassa. Mutta jo tällä hetkellä me ollaan siinä tilanteessa, että ei maailmassa ole yhtään sotaa, kriisiä tai konfliktia, jossa tämä digitaalinen maailma ei myöskin olisi läsnä. Ja jossa ei digitaalista maailmaa hyväksikäytettäisi poliittisten päämäärien edistämiseen. Me kirjoitettiin tästä asiantuntijoiden kanssa kirja tämän hetken kokemuksista, tai mitä tähän hetken mennessä on tapahtunut Ukrainassa. Ja nyt jälleen muistutettakoon, että Ukrainan sota jatkuu edelleen. Ja tuo kirja löytyy internetistä luettavaksi. Ja onhan nämä aika kovia puheenvuoroja, mitä tässä ihan viime päivinä on esimerkiksi NSA:n johtaja julkisuuteen tuonut, kun katsotaan näitä sähkökatkoja, mitä on Ukrainassa viime aikoina tapahtunut. Ja tätä asiaa myöskin kysyin kansanedustajilta,
että minkälaisena todennäköisyytenä he näkevät, että Suomen kriittiseen infrastruktuuriin kohdistuu vakava kyberhyökkäys seuraavan 3 vuoden aikana. Ja vastaus keskiarvo oli varsin suuri. No jos me vielä ajatellaan hetki tätä digitaalisen ja fyysisen maailman yhteenliittymistä, niin yksi sellainen asia, minkä uskon, että tulee jatkossa yhä enemmän meidän jokaiseen arkeen ja arkipäivään, on tämä. Siinä on printattu kitara. Eli puhutaan siis 3D-printtereistä ja mitä ne mahdollistaa jo tänä päivänä ja jatkossa yhä enemmän kuluttajatuotteina. Ajatelkaapa, jos meillä jokaisella on kotona printeri, jolla me voidaan esimerkiksi printata ase ja siihen luodit. Ja siinä on vähän printattu sitten naisille vaatteita. Tänä päivänä on jo printattu esimerkiksi elävää kudosta, jota on laitettu ihmiseen. Ja tässä on esimerkki, miten suunnitellaan, että avaruudessa voitaisiin sitten jatkossa printata pizzaa. Ja tuossa oli yksi uutinen, jonka hiljattain luin, niin siinä sanottiin, että astronautti oli unohtanut jakoavaimensa maahan, niin ei sitä lähdetty tuomaan hänelle, vaan siellä sukkulassa oli 3D-printeri ja hän sitten printtasi itsellensä uuden jakoavaimen. Taas kuulostaa vähän hauskoilta jutuilta, mutta miten mahdottomia nämä ovat enää muutaman vuoden kuluttua. Lyhyesti vielä tästä digi- ja fyysisen maailman yhteen nivoutumisesta. Me voidaan tämä asia ymmärtää seuraavan nelikentän kautta. Voidaan ajatella, että meillä on asioita ja ilmiöitä, jotka tehdään täällä digitaalisessa maailmassa, ja niiden vaikutus myöskin ilmenee täällä digitaalisessa maailmassa, niin kuin esimerkiksi palvelunestohyökkäys, jotka tapahtuu kokonaan täällä digiympäristössä. Mutta yhä enemmän me puhutaan tänä päivänä tuosta vasemmasta alalaatikosta, eli miten digitaalisen maailman kautta tehdään erilaisia aktiviteetteja, joiden käytännössä vaikutus sitten ilmeneekin täällä fyysisen maailman puolella. Puhutaan kineettisestä kyberistä, josta nyt tietenkin viimeaikaisimpana esimerkkinä tämä Länsi-Ukrainassa jouluaaton aattona aiheutunut sähkökatkos, johon syynä oli ohjausjärjestelmistä ujutetut haittaohjelmat. Eli digitaalisen maailman kautta tehtiin aktiviteetteja, joilla oli fyysisen maailman puolella vaikutuksia. Ja yhtä lailla meidän pitää ottaa huomioon myöskin digitaalisesta turvallisuudesta puhuessa niin tämä fyysinen osa-alue, joka nyt tarkoittaa esimerkiksi lahjakkaita ihmisiä. Vähän samalla tavalla näin maanpuolustustermein, että kun suojataan Hornet-hävittäjien lentäjiä, niin ehkä meidän jatkossa pitää myöskin suojata yhtä lailla yhteiskunnallisena voimavarana meidän lahjakkaimmat kyberosaajat. Taas voi kuulostaa vähän hauskalta, mutta esimerkiksi tämä Junaid Hussein, jota on pidetty erittäin nohevana ISISin hakkerina, ja myöskin sanottu, että hän olisi ollut tämän ISISin Cyber Caliphatein, eli heidän kyberarmeijansa vetäjä, niin Yhdysvallat tappoi hänet lennokki-iskulla, jotta hän ei pysty tekemään ikäviä asioita täällä digitaalisen maailman puolella. Ja kun katsotte ihan julkisista lähteistä, miten Lähi-idässä tällä hetkellä esimerkiksi Yhdysvallat julkisesti kertoo, minkälaisia henkilöitä ne targetoi, siis mitä he aikoo niin kuin eliminoida, niin sieltä löytyy yhtä lailla sotilaskomentajia kuin sitten lahjakkaita hakkereita. Ja sitten tämä viimeinen alue, mikä meiltä monesti unohtuu, kun me puhutaan tästä digimaailmasta, niin tässähän on hyvin vahva fyysinen infrastruktuuri alla. Eli silloin me puhutaan semmoisista toimista, mitkä me voidaan tehdä täällä fyysisen maailman puolella, mutta niiden vaikutukset itse asiassa ilmeneekin täällä digitaalisen maailman puolella. Jos nyt ottaa käytännön esimerkin, kun Venäjän erikoisjoukot pienet vihreät miehet menivät tuonne Krimille, niin ensimmäisiä asioita, mikä heidän kohteenaan oli pultti saksilla katkaista tietoliikenneyhteydet Krimin ja Emä-Ukrainan väliltä. Ei tarvittu mitään kyberhyökkäyksiä sinällään,
vaan fyysisin toimenpitein. Ja tämä on asia, mikä esimerkiksi minun yhdysvaltalaisia kollegoita tällä hetkellä aika paljon puhuttaa, koska kun me katsotaan näitä internetin elämänlankoja maailmassa, niin aika pitkälle se tuohon kuvaan kiteytyy. Noin 300 merikaapeliin, jota pitkin tämä digitaalinen maailma toimii. Ja nyt näitä minun kollegoita Yhdysvalloissa huolestuttaa, kun katsotte tuonne Yhdysvaltojen itärannikolle, niin siellä on aika monta julkisesti esitettyä kaapelia ja varmaan myöskin aika monta ei-julkisesti esitettyä merikaapelia. Ja viime aikoina siellä on havaittu tämänkaltaisia pinta-aluksia, venäläisiä Jantar-aluksia, ja sitten Yhdysvalloissa on keskustelua nyt siitä, että esimerkiksi CNN:llä, että mitäköhän nämä alukset nyt siellä pinnan päällä että pinnan alla tällä hetkellä tekevät. Mutta ihan sama tilannetta on Suomessa. Nämä on niitä meidän elämänlankoja kriittisessä infrastruktuurissa, tietoliikenneyhteyksissä ulospäin. Ja hiljattain meidän tilanne parani entisestään, kun tämä Sea Lion 8 kuituparin merikaapeli Helsingin Santahaminasta Pohjois-Saksaan saatiin valmiiksi. Tällä hetkellä sitä testataan ja piakkoin alkaa toimimaan. Ja täytyy sanoa, että kun tuossa projektissa on ollut mukana 1,5 vuotta, niin se on ollut erittäin hyvä esimerkki siitä, miten on pakko ottaa hyvin vahvasti sekä nämä digitaalisen maailman uhkat, että myöskin nämä fyysisen maailman uhkat ja erilaiset riskitekijät huomioon. Mutta ihan kaikkea meidänkään ei ole tarvinnut tässä ottaa huomioon Sea Lion-projektissa. Tämä on Googlen kaapelia Tyynenmeren pohjasta. Ja katsokaa, minkälainen uhkatekijä sieltä tulee. Näitä ei ole ainakaan minun tietojen mukaan vielä Itämeressä havaittu. Mutta näyttipä kestävän ihan hyvin. Ja sen takia, kun me puhutaan, niin kuin tämän luentosarjan otsikko on, kyberturvallisuus koskettaa jokaista, niin kun me puhutaan turvallisuuden todellisuudesta, tunteesta, sietokyvystä, kulttuurista, tai sitten jos me ajatellaan taas vähän akateemisemmin, niin puhutaan me oikeastaan mistä tahansa turvallisuuden subjekteista. Puhutaan me sitten yksilön turvallisuudesta, ryhmien turvallisuudesta, valtiollisesta turvallisuudesta, alueellisesta turvallisuudesta tai ihmiskunnan tulevaisuudesta. Tai toisaalta, jos me puhutaan ihan mistä tahansa turvallisuuden sektorista, puhutaan me maanpuolustuksesta, puhutaan me sitten yhteiskunnallisesta turvallisuudesta, finanssiturvallisuudesta tai vaikka ympäristöturvallisuudesta, niin kyllä me havaitaan, että meidän on pakko myöskin ottaa tämä digitaalinen maailma tässä turvallisuuden kokonaisuuden pohdinnoissa välttämättömästi huomioon. Ja saattaa se ikään kuin erottamattomaksi osaksi niin strategisen, operatiivisen tason kuin sitten ihmisten arkipäivän turvallisuutta. Ja nämä on ne isot trendit, mikä tällä hetkellä, jos oikein kenraali Airon sanoja seuraa, asioita yksinkertaistaa. Turvallisuuden kompleksisuus, muutosnopeus ja sietokyvyn välttämättömyys on niitä avaintekijöitä, kun me puhutaan lähivuosien turvallisuudesta. Mutta oleellista tässä on se, että tämä on asia, jota me ei voida kukaan ulkoistaa. Mä itse näen, että kun tämä digitaalinen turvallisuus on hyvin vahvasti kaikkialla, niin kun kaikki tekee oman pienen osansa, niin me otetaan yhdessä iso harppaus eteenpäin. Ja tämä nimenomaan rakentuu pienistä teoista. Näiden pohdintojen jälkeen mä itse monesti huomaan, että kun pyritään ymmärtämään historian lasti, historian ymmärrys mukana, pyritään ymmärtämään turvallisuutta ja ennen kaikkea tulevaisuutta, niin mä huomaan itse päätyväni yhä enemmän pohtimaan nimenomaan luottamusta. Ja jo hyvin vahvasti tällä hetkellä, ehkä näin vähän filosofisestikin ajatellen, niin kyllähän me eletään Suomessa pitkälti luottamukseen perustuvassa yhteiskunnassa. Ehkä vahvemmin jälleen kuin me monesti ajatellaankaan. Ja sitten varsinkin kun ajattelen asiaa turvallisuuden näkökulmasta,
niin ei ole turvallisuutta, jollei meillä ole luottamusta. Eikä toistepäin. Ei ole luottamusta, jollei ole turvallisuutta. Ja luottamus on varmasti semmoinen asia, mihin me jatkossa, kun me puhutaan tämän digitaalisen maailman turvallisuudesta, niin sen on vain oltava ikään kuin sisään rakennettu voima. Luottamuksella on 2 tärkeää ominaisuutta. Ensinnäkin se pitää aina ansaita. Ei voi sanoa, että minä olen luotettava. Mun täytyy jotenkin se toiminnoillani teille osoittaa, että mä olen luottamuksen arvoinen. Mielellään joka päivä. Ja toisaalta luottamus ei ole koskaan ulkoinen asia. Se on sisäinen asia. Ja se pitää myöskin olla sisään rakennettu niin tänne ihmisten kognitiomieliin, kuin vaikka nyt niihin erilaisiin IoT- tai IoE-laitteisiin ja esineisiin, joita me hankitaan. Tai ihan yhtä lailla niin kuin tässä nuorten maailmanmestaruuden voittaneessa jääkiekkojoukkueessa, luottamus on erottamaton osa niitä rakennuspalikoita, hyvin pitkälti asennekysymyksenä, jolla me tulevaisuuden turvallisuutta rakennetaan. Ja nämä kulkee käsi kädessä, vähän niin kuin tässä nimeltä mainitsemattoman automerkin kotisivuilta voitte katsoa. Luottamus ja turvallisuus yhdessä. Ja luottamus on hyvin positiivinen asia. Ja mun mielestä tämä on se tärkeä asia, kun me puhutaan turvallisuuden tulevaisuudesta, niin me puhutaan positiivisesta asiasta, mahdollistajasta. Luottamus perustuu aina positiivisiin odotuksiin toisten aikomuksista ja käyttäytymisestä, ja se perustuu velvollisuuden tunteeseen. Ja juuri niistä tekijöistä turvallisuuden tulevaisuus on rakennettu. Ja se rakentuu näistä samoista turvallisuuden palikoista, jotka ovat olleet voimassa jo hyvin kauan. Teoilla, tunteilla, sietokyvyllä ja kulttuurilla rakentamisella. Ja mä itse uskon, että kun me puhutaan jatkossa turvallisuudesta, niin se kaikkein tärkein kysymys, ehkä myöskin kaikkein vaikein kysymys, on, että kehen ja mihin minä voin luottaa. Niin mun arkipäivässä, niin suomalaisen yhteiskunnan jäsenenä, niin yliopistoprofessorina, niin maailman kansalaisena. Ja tässä on mun mielestä monessakin mielessä meillä Suomella iso mahdollisuus, koska meillä on vahva luottamuspääoma. Mä haluan ja jaksan edelleen uskoa siihen vanhaan viisauteen, että suomalaiseen voi luottaa. Ja se maine kyllä meillä on. Ja monessakin mielessä, jos ajatellaan nyt esimerkiksi näitä top-asioita, mitä meidän pitäisi Suomessa tässä digitaalisessa turvallisuudessa kehittää, niin kyllä mä näen ihan näin liiketoiminnallisestikin, niin luottamuksen hyödyntäminen erilaisten digitaalisten ratkaisujen tuottamisessa on merkittävä kilpailuetu suomalaisille yrityksille ja koko suomalaiselle yhteiskunnalle. Mutta toisaalta, kun tämä kyberturvallisuus on asia, joka koskettaa kaikkia, niin kyllä tämä vaatii myöskin jatkossa yhä selkeämpää verkostojohtajuutta. Eli joku tätä pitää selkeästi suomalaisessa yhteiskunnassa johtaa. Ja toisaalta, niin kuin Antti tiedän etukäteen tulee painottamaan, että kun meillä on vahvoja strategioita, vahvoja visioita, hyvinkin kunnianhimoisia tavoitteita, niin kyllä tämä poliittinen tahtotila sitten pitää myöskin kulkea käsi kädessä tekojen ja resurssien kanssa. Koska muuten se jää niin sanotuksi sananherinäksi, ja silloin luottamusta me menetetään, jollei me pystytä olemaan niiden lupauksien arvoisia tekojen kautta. Ja tässä kehitys alkaa tietoisuudesta. Ja nyt tässä risteyskohdassa, jossa me tällä hetkellä elämme, me katsotaan turvallisuuden ja Suomen tulevaisuuteen. Ja ennen kaikkea kenraali Airon yksinkertaistamisen tarvetta mukaillen, niin minä sanon, että tulevaisuudessa me johdetaan yhä enemmän koko Suomessa nimenomaan luottamusta. Kiitoksia.
Hyvää iltaa munkin puolesta ja kunnia olla täällä näin puhumassa ja kertomassa tästä meidän tutkimuksesta. Eli tosiaan kerron ihan konkreettisesti nyt meidän tämmöistä kyberosaaminen Suomessa tutkimuksesta, joka tässä hiljattain saatiin valmiiksi. Ja ihan sen niin kuin päätuloksia käyn tässä läpi. Eli mä kerron eka tästä hankkeesta. Puhun nyt paljon siis osaamisesta, ja osaaminen varmasti kytkeytyy nyt sitten näihin teemoihin, mistä Jarno tuossa kävi äsken läpi, luottamus, osaaminen, niin edelleen. Tässä kybermaailmassa varmasti niin kuin asioita, jotka on hyvin lähellä toisiaan ja kytkeytyy niin kuin tiukasti toisiinsa. Eli puhun ensiksi ihan nopeasti, kerron minkälainen hanke tässä on ollut kyseessä, minkälainen tutkimus, ja menen sitten näihin tuloksiin, eli millaista kyberosaamista meillä Suomessa on, minkälaisia osaamisen kapeikkoja ja puutteita mahdollisesti on, ja muutama sana myöskin tulevaisuuden osaamistarpeista. Ja sitten lopuksi kerron siitä, että mitä tämän meidän tutkimuksen mukaan Suomessa pitäisi tehdä kyberturvallisuusosaamisen edistämiseksi. Eli tämä meidän tutkimus, joka valmistui nyt tuossa helmikuussa julkistettiin, niin tämä oli osa valtioneuvoston tutkimus- ja selvitystoimintaa, jolla siis tarkoituksena on tuottaa päätöksentekijöille tutkimustietoa suoraan päätöksenteon käytettäviin. Ja meillä oli kaksi tavoitetta oikeastaan tässä, eli ensinnäkin luoda tämmöinen kokonaiskuva kyberosaamisesta Suomessa, semmoinen kuva, jota oikeastaan tähän mennessä ei ole ollut. Ja sitten toisaalta ennakoida nimenomaan nyt tätä tulevaisuuden, tai yhtäältä tämän toimintaympäristön ja tämän kyberosaamisen muutoksia ja sitten näitä tulevaisuuden kehitystarpeita. Ja tämä kyberosaaminen termi tässä, niin me tarkoitetaan sillä nimenomaan kyberturvallisuuteen liittyvää niin kuin tutkimus-, kehitys-, innovaatiotoimintaa. Eli me ei olla tarkasteltu kaikkea kyberosaamista, esimerkiksi kansalaisten osaamista tai näin laajemmin, vaan ollaan fokusoiduttu nimenomaan tähän tutkimus-, kehitys-, innovaatiokomponenttiin, joka niin kuin tällä alueella on niin kuin hyvin tärkeä. Ja tehtiin tässä niin kuin toteuttaa ne VTT ja CyberLab yhteistyössä, ja tämä meidän raportti löytyy tuolta verkosta, tuolta valtioneuvoston kanslian sivujen alta. Ja myöskin kyberosaaminen.fi-sivulta löytyy lisätietoja tästä koko hankkeesta ja eri materiaaleista, mitä siinä on hankkeen aikana tuotettu ja tehty. Kerron lyhyesti näistä, mainitsen vaan, että mitä tässä, mihin perustettiin tätä ja minkälaista aineistoa kerättiin. Eli pyrittiin tämmöiseen laaja-alaiseen aineiston keruuseen, kun tavoitteena oli tämä kokonaiskuvan aikaansaaminen. Eli käytännössä me tehtiin haastatteluja kyberturvallisuusasiantuntijoiden, tutkijoiden, yritysten, julkisen hallinnon piirissä. Tehtiin 3 kyselyä niin yrityksille, tutkijoille kuin julkisen sektorin asiantuntijoille tämän alan piirissä. Sitten tätä tulevaisuusosiota katsottiin erityisesti tämmöisten tulevaisuustyöpajojen kautta, jotka myöskin koostuu alan asiantuntijoista. Ja sitten käytettiin erilaisia tilastoja ja tietokantatietoja, muun muassa julkaisu- ja patenttiaineistoja. Ja sitten muuta dokumenttimateriaalia ja jonkun verran katsottiin myös kansainvälisiä
tämmöistä heijastuspintaa Suomelle muutamista maista, Viro, Hollanti ja Israel, jotka katsottiin tämmöisiksi tietyllä tavoilla edelläkävijämaiksi tai maiksi, jotka on viime aikoina paljon panostanut tälle alueelle. Ja hieman heijasteltiin sitä, että mitä näissä maissa on tehty ja mikä tämä osaamisen tilanne ja kehitystoiminnan tilanne on. Eli nyt jos mennään katsomaan sitä, että mikä on tämä kybertutkimus, kehitys, innovaatiotoiminnan tilanne Suomessa tällä hetkellä, niin mä aloitan tästä niin kuin tutkimuskentästä, joka on tietysti niin kuin tällä alueella niin kuin hyvin tärkeää, että minkälaista perustutkimusta, minkälaista soveltavaa tutkimusta on yliopistoissa, yrityksissä, tutkimuslaitoksissa. Ja tässä on ensinnäkin tämmöinen kuva, joka kuvastaa suomalaista Suomen tutkimuskenttää, eri tutkimusaloja ja niiden volyymiä. Tämä perustuu julkaisuihin, eli tieteellisiin julkaisuihin. Ja tässä nämä isot pallukat täällä näin, eli tuolla esimerkiksi tämä violetti on lääketiede, joka on Suomessa niin kuin todella suhteellisesti iso tutkimusalue. Ja nyt sitten jos katsotaan tuolla vihreällä oikeassa alakulmassa on informaatioteknologiaan, sähkötekniikkaan, myös yhteiskuntatieteisiin, kauppatieteisiin liittyvää tutkimusta. Ja sieltä löytyy noissa kahdella punaisella rinkulalla ympyröidyt noodit, niiden sisältä löytyy valtaosa suomalaisesta kyberturvallisuuteen liittyvästä tutkimuksesta. Tuosta ylemmästä löytyy suurempi osa vielä, ja se on semmoinen, joka liittyy informaatioteknologiaan laajasti ottaen, tai on lähellä sitä, se nyt ei ole kauhean yllättävää. Ja tuossa alemman rinkulan kohdalla taas on tutkimusalueet, jotka on lähellä sitten matematiikkaa. Eli näillä kahdella alueella on suuri osa kyberturvallisuuteen liittyvästä tutkimuksesta, tieteellisestä tutkimuksesta ja siihen liittyvästä julkaisutoiminnasta Suomessa. Ja tämä kuva kertoo myös sen, että tämä on niin kuin marginaalinen, voisi sanoa lähestulkoon. Tämä on niin kuin pieni tutkimusalue Suomessa. Tämän alan tutkimus kuitenkin on niin kuin huomattavasti kasvanut, jos katsotaan yhtään pidemmällä aikajänteellä. Eli tämä on kasvava tutkimusala ja tämä on edelleen kasvava tutkimusala. Eli meidän tästä kyselyssä alan tutkimustoimijoille niin selkeästi se näkemys on se, että tämä ala tulee edelleen vahvasti kasvamaan. Tutkimusta tehdään aika laajasti erilaisissa yliopistoissa, korkeakouluissa, tutkimuslaitoksissa, 16 organisaatiossa on tällä hetkellä kyberturvallisuuteen liittyvää tutkimustoimintaa. Tuossa kuvassa näkyy niin kuin julkaisupuolelta pitkältä aikaväliltä niin kuin nämä yksiköt jossain tai yliopistot, laitokset, joissa on niin kuin eniten julkaistu tällä alueella. Ja mielenkiintoista täällä on esimerkiksi, että Nokia on ollut aika merkittävä myös tiedejulkaisujen puolella kyberturvallisuuden alueella. Meillä on selkeästi tutkimuksessa kärkialueita, semmoisia kärkiosaamisalueita, mutta ne on monesti aika pienellä, kapealla pohjalla. Eli saattaa olla kahden professorin tai yhdenkin erittäin korkeatasoisen professorin varassa pieniä ryhmiä. Ja tämä on aika tyypillistä tämän alueen tutkimustoiminnalle. Tämä tutkimus on myös niin kuin teknologisesti orientoitunutta, mikä ei ole niin kuin luonnollisestikaan kauhean yllättävää, mutta tämä tämmöinen monitieteisyys, eli just mihin Jarnokin viittasi tuossa aikaisemmin, eli tämmöinen laaja-alaisempi
ja tämän niin kuin teknologisen tutkimuksen kytkeminen esimerkiksi ihmistieteisiin, kauppatieteisiin, oikeustieteisiin, käyttäytymistieteisiin ja niin edelleen, niin se on niin kuin selkeästi vielä niin kuin aika vähäistä. Ja tämä tutkimustoiminta myöskään ei ole kauhean kansainvälistä, että esimerkiksi julkaisutoiminta verrattuna teknisen alan julkaisutoimintaa laajasti ottaen niin on niin kuin varsin vähän kansainvälistynyttä. Se oli aika yllättävä havainto tässä näin. Tässä on vielä näistä julkaisutoiminnasta tällä alueella tämmöinen aikakuva, jossa me nähdään, että tämä ala on tosiaan tutkimusvolyymi, julkaisuvolyymi on kasvanut huomattavasti. On lähdetty oikeastaan melkein nollasta tuolloin 95, hyvin pienestä julkaisumäärästä. Ja nyt ollaan tultu johonkin 120, 130 tieteelliseen julkaisuun, jotka liittyy kyberturvallisuuteen per vuosi. Eli tämä tutkimusvolyymi on kasvanut huomattavasti, tämä on kuitenkin siis edelleen aika pieni. Ja tästä kuvasta näkyy myös se, että aika suuri osa näistä julkaisutoiminnasta kytkeytyy tietojärjestelmiin. Eli se on selvästi semmoinen niin kuin valtavirta tässä kyberturvallisuuden liittyvässä tieteellisessä tutkimustoiminnassa. Suuri osa liittyy tietojärjestelmiin. Sitten muutama sana tämän alan koulutuksesta. Koulutustoiminta on luonnollisesti aivan niin kuin yksiselitteisen tärkeää niin kuin tämän osaamisen kehittymisen ja jatkumisen kannalta. Millaista koulutusta, korkeakoulutusta nimenomaan on tarjolla. Meillä on 14 korkeakoulussa tällä hetkellä, siis yliopistossa ja ammattikorkeakoulussa, kyberturvallisuuteen liittyvää koulutustarjontaa. Tämä koulutus on jossain määrin laajentunut, etenkin sitä kautta, että meillä on tällä hetkellä nyt viime vuosina tullut kahteen yliopistoon maisteriohjelma, ihan kyberturvallisuuteen dedikoitunut maisteriohjelma. Muutoin tämä koulutus on niin kuin eri oppiaineisiin liittyviä kursseja tai kokonaisuuksia. Ja tämän meidän aineistojen ja tutkimuksen selvityksen perusteella niin tämä koulutus ei kuitenkaan ole vielä selkeästikään riittävää. Eli sekä niin kuin tämän alan yritykset että tutkimustoimijat näkee, että korkeatasoista koulutusta ei ole tarpeeksi. Eli valtaosa, siis noin 70% vastaajista oli tätä mieltä. Yrityksille tämä näkyy siten, että soveltuvaa työvoimaa ei välttämättä ole saatavilla. 60% tällä alalla toimivista yrityksistä oli sitä mieltä, että soveltuvaa työvoimaa ei ole hyvin saatavilla. Ja tämä näkyy sitten rekrytointiongelmina, on jo näkynyt. Eli selkeästi niin kuin koulutuksessa on niin kuin edelleen olisi laajentamisen ja tiivistämisen ja kehittämisen varaa. Sitten tämä alan yritystoiminta. Suomessa on sillä lailla hyvä tilanne, että itse asiassa Suomessa on suhteellisesti ottaen varsin laaja kyberturvallisuuteen liittyvä yrityspopulaatio. Ja väkilukuun suhteutettuna tämä on aika iso. Mitä absoluuttisia vertailulukuja ei ole olemassa, mutta on semmoinen tuntuma, mikä tulee, on varmasti maita, joissa on vieläkin isompi, niin kuin esimerkiksi Israelissa.
joka on sitten vähän luku sinänsä, mutta Suomessa kuitenkin on näitä alan yrityksiä. Meidän laskujen mukaan noin 80, jossain siellä liikkuu se lukumäärä yrityksiä, jotka pääliiketoimintanaan tekee kyberturvallisuuteen liittyviä tuotteita ja palveluita. Ja sen lisäksi on paljon muita yrityksiä, joiden sitten osa liiketoiminnasta kytkeytyy siihen. Ja yrityskentässä on selkeästi vahvoja osaamisalueita, vahvoja yrityksiä, ja yritykset on myös selkeästi kasvuorientoituneita, ja itse asiassa tämä kasvu on myöskin ollut aika vahvaa viime vuosina. Yritystilastojen mukaan 3 viimeisen vuoden, tämän yrityskentän viimeisen 3 vuoden periodilla tämä kasvuprosentti on ollut keskimäärin, muistaakseni 26% liikevaihdon kasvu, ja se on niin kuin selkeästi isompi kuin niin kuin tämmöiselle tai laajemmalla referenssiryhmällä näille yrityksille. Eli tässä yrityskentässä on selkeästi vahvuutta ja kasvua meneillään. Mutta sitten nämä yritykset on edelleen aika pieniä, ja sitten kansainvälistyminen sitä kautta on niin kuin merkittävä haaste, että miten päästään niille kansainvälisille markkinoille. Ja semmoinen ilmiö, mikä tässä alan yrityskentässä viimeisinä vuosina on ollut, on se, että useita suomalaisia yrityksiä on siirtynyt ulkomaiseen omistukseen. Et niitä on ollut, olisiko niitä ollut 7 kappaletta viimeisen 2 vuoden aikana tai jotakin tällaista. Ja tämä on varmaan semmoinen asia, jota sitten on hyvä miettiä, että mitä kaikkea se kertoo. Se varmaan kertoo erilaisia asioita. Muun muassa sitä, että yritykset on varmasti ollut, että se kertoo myös osaamisesta. Että yritykset on ollut kiinnostavia, mutta mitä se kansalliselta näkökulmasta tarkoittaa, niin se on myös semmoinen, mitä on hyvä ehkä pohtia. Tutkimus- ja kehityspanokset näissä alan yrityksissä on niin kuin absoluuttisesti aika pieniä, koska nämä alan yrityksetkin on pieniä, mutta ne saattaa olla suhteellisesti tietysti liiketoimintaan suhteutettuna tai liikevaihtoon suhteutettuna voivat olla isojakin, mutta aika suurella osalla tämän meidän kyselyn mukaan T&K-panos jää alle 100 000 euron per vuosi. Eli absoluuttisesti puhutaan aika pienistä luvuista, mutta suhteellisesti voivat olla merkittäviäkin tietysti. Sitten tämmöinen innovatiivisuus, niin meidän tämän kyselyn mukaan selkeästi tässä yrityskentässä on innovatiivisia yrityksiä. Tämän kyselyn mukaan 40% lähes on tuonut globaalisti uusia innovaatioita markkinoille viimeisen 5 vuoden aikana. Eli se on niin kuin aika hyvä luku. Ja selkeästi tämä kertoo, että tässä alan yrityskentässä on niin kuin kehitys- ja innovaatiovetoisia yrityksiä. Sitten muutama sana yhteistyöstä, joka on tällä alueella erittäin tärkeää. Jos ajatellaan kehitystoimintaa, innovaatiotoimintaa, miten tätä voidaan viedä eteenpäin pienessä maassa, jossa resurssit ei varmastikaan ole kauhean, tai resursseilla ei voida kilpailla, niin yhteistyö on yksi tie eteenpäin. Ja tässä on niin kuin selkeästi tällä alueella menty eteenpäin viimeisinä vuosina, eli täällä on ollut useita tämmöisiä toimenpiteitä, ohjelmia, aloitteita, jotka on niin kuin tiivistänyt tämän alan toimijoiden yhteistyötä. On ollut SHOC tutkimusohjelma perustettu,
sitten on ollut tässä innovatiiviset kaupungit -ohjelmassa on ollut kyberturvallisuus, tai on kyberturvallisuusteema. Alan yritykset on perustanut oman tämmöisen järjestön, joka tiivistää ja vie alan yritysten yhteistyötä eteenpäin. Että tämän tyyppisiä aloitteita on ollut, ja se on niin kuin selkeästi ollut positiivinen asia. Ja se on myös positiivinen asia, että nämä alan yritykset tekee itse asiassa aika laajasti innovaatioyhteistyötä eri tahojen kanssa. Eli jos katsoo meidän kyselyä ja sitten katsoo, miten yritykset yleensä Suomessa tekee innovaatioyhteistyötä, niin tällä sektorilla itse asiassa tehdään varsin paljon. Ja se on tietysti niin kuin positiivinen asia tämän alan niin kuin kehittymisen kannalta. Ja se tietysti kertoo alan luonteestakin varmasti jonkun verran. Ja se, mikä on myös mielenkiintoista, että julkinen sektori on itse asiassa hyvin tärkeä innovaatioyhteistyötaho tällä alueella. Eli se kertoo niin kuin siitä, että julkinen sektori on merkittävä asiakas tällä alueella, ja se kertoo myös siitä, että siellä pystytään yhteistyötä sitten myöskin tekemään. Ja tässä mielessä, kun sitten hetken päästä puhun näistä, että mitä voitaisiin tehdä, niin julkisten hankintojen kautta luultavasti voitaisiin vielä vahvistaa tätä innovaatiopotentiaalia tällä alueella. Mutta sen sijaan vuorovaikutus niin kuin tietyin osin julkisen hallinnon ja tutkimus- ja koulutusmaailman välillä on niin kuin niukkaa. Eli selkeästi tässä meidän tutkimuksessa tuli esiin tiettyjä kohtia, jossa esimerkiksi julkisen hallinnon tällä alueella toimivat keskeiset organisaatiot, niin tuntemus ja kontaktit alan tutkimukseen oli yllättävänkin niukat. Eli siellä varmasti on semmoista potentiaalia viedä asiaa vielä eteenpäin ja tiivistää yhteistyötä. Tässä on semmoinen kuva, joka vähän yleisemmin pyrkii kuvaamaan tämän alan toimijoiden sekä yritysten vastaajien, yritystoimijoiden että tutkimusmaailman toimijoiden näkemyksiä siitä, että millä osa-alueilla Suomessa, millä tasolla kyberosaaminen eri osa-alueilla Suomessa on. Ja ehkä se ensimmäinen havainto tästä kuvasta on se, että kun sininen väri kertoo sitä, että ollaan aika hyviä, niin sinistä näkyy aika paljon. Eli tuntuisi siltä, että ollaan sitä mieltä, että monilla osa-alueilla Suomessa itse asiassa osaaminen on aika hyvää. Tuossa niin kuin etenkin siis tämä ylin on haittaohjelmien havaitseminen, torjunta, jossa nähdään, että yli 80 tai voisi sanoa 90% lähes vastaajista on sitä mieltä, että me ollaan Suomessa osaaminen on vähintäänkin hyvää. Et meillä on selkeästi alueita, jossa on niin kuin hyvää osaamista. Mutta meillä on varmasti alueita, joissa on vähän vähemmän osaamista. Ja tätä myöskin tässä meidän selvityksessä katsottiin. Ja tässä nousi esiin muutama alue, joihin erityisesti kannattaisi kiinnittää huomiota. Yksi on kryptologia, joka on selkeästi semmoinen alue, jossa Suomessa meillä on erittäin korkeatasoista osaamista, mutta se on hyvin kapealla pohjalla. Ja tämä on varmaan yksi semmoinen alue, johon kannattaa kiinnittää huomiota.
Suomessa on niin kuin teknistä osaamista tällä alueella niin kuin laaja-alaisesti. Meillä ei ainakaan tullut esiin selkeitä sellaisia niin kuin semmoisia teknisiä osa-alueita, joissa Suomessa ei olisi selkeästi aukkoja. Mutta se, missä nämä aukot tai vähäisemmät tai alueet, joissa niin kuin ei olla vielä niin pitkällä, niin on nimenomaan tämä tämmöinen ei-teknologinen ja moni- tai poikkitieteellinen kyberturvallisuus, tutkimusosaaminen ja tämmöinen laaja-alaisempi näkökulma tähän alueeseen. Se ei ole vielä niin pitkällä. Ja toinen alue, ehkä tähän vähän liittyvä, on niin kuin tämmöinen ehkä vähän perinteinenkin suomalainen tilanne, jossa niin kuin teknologinen osaaminen on hyvää, mutta sitten tämä myynti, markkinointiosaaminen, myös vientiosaaminen, niin sitä ei osata ehkä niin hyvin kytkeä siihen tekniseen osaamiseen. Ja tämä tulee näkyviin tälläkin sektorilla. Mä sanon sen jälkeen hiukan tästä tulevaisuusosiosta, jota tässä meidän hankkeessa tehtiin. Eli tarkoituksena oli kartoittaa kyberturvallisuuteen liittyvää osaamista tai osaamisen tulevaisuuden tarpeita ja mahdollisia muutoksia. Ja me muodostettiin tämmöinen tulevaisuuskuva, joka näkyy tuossa seinällä, ja lisäksi kolme tämmöistä tiekarttaa tästä nykytilasta sitten kohti halutumpaa tulevaisuutta. Ja nämä tosiaan tehtiin asiantuntijatyöpajoina, jossa alan toimijoita oli varsin laajasti mukana. Ja tämä tulevaisuuskuva, se kuvaa niin kuin alan toimijoiden näkemystä ikään kuin tämmöisenä todennäköisenä tulevaisuuskuvana 10 vuoden aikajänteellä. Tilanteessa, jossa niin kuin edetään ikään kuin siten, että ei tule radikaaleja muutoksia. Ja se, mikä oli mielenkiintoista näissä tilaisuuksissa, kun tätä tulevaisuuskuvaa ja näitä tiekarttoja muodostettiin, oli se, että oli itse asiassa tämän alan toimijoiden keskuudessa oli tämä tämmöinen tunnelma oli vähän tämmöinen synkähkö ja niin kuin huolestunut. Ja se liittyi nimenomaan siihen, että jos me Suomessa jatketaan siten, kun me ollaan tällä hetkellä, juuri nyt mennään, niin silloin tämä tulevaisuus ei ole kauhean positiivinen. Eli selkeästi niin kuin kaivattiin muutosta ja tämmöistä voimakkaampaa otetta siihen tämän alan niin kuin kehittämiseen. Mä en mene niin kuin yksityiskohtiin tuon tulevaisuuskuvan osalta. Sieltä oikeastaan nousi 5 tämmöistä isompaa trendiä, jotka oli nämä hybridisodankäynti, sisäinen turvallisuus ja sen polarisoituminen, siis yhteiskunnan niin kuin polarisoituminen, sitten kyberkoordinaation puute, digitalisaatio, internetin hajaantuminen. Nämä oli tämmöisiä isompia trendejä, joita sieltä nousi, ja tätä sitten avattiin pidemmälle. Mä en mene sen osin niin kuin yksityiskohtiin, että sieltä raportista löytyy hyvin tarkat kuvaukset näistä. Mä sanon näistä tiekartoista, joita tässä muodostettiin, niin nostan niistä ihan tämmöisiä keskeisiä pääasioita.
Eli tosiaan luotiin 3 tämmöistä tiekarttaa kohti tulevaisuutta. Ja nämä asiat, mitä niissä niin kuin yleisesti korostettiin, oli yhtäältä tämmöinen kulttuurin muutos, että tarvittaisiin avoimuutta tämän alan niin kuin, toimijoiden välillä ja niin kuin, alan toimijoiden piirissä. Sitten tätä myynti- ja markkinointiosaamista, niin kuin, mistä äsken jo mainitsin. Sitten tämä alan johtajuus ja niin kuin tämmöinen selkeämpi vastuu ja koordinaatio valtionhallinnossa. Sitten tätä yhteistyötä tarvitaan selkeästi enemmän. Koulutusta pitäisi kehittää, sekä alan spesifiä koulutusta että sitten laaja-alaisesti kyberturvallisuusnäkökulmaa eri sektoreiden koulutukseen. Ja sitten tämmöistä yleistä kyberturvallisuustietoutta. Nämä oli oikeastaan semmoista pääviestit näistä tiekartoista, mitä koetaan, että alan toimijoiden piirissä, mihin asioihin pitäisi kiinnittää huomiota. Meidän tässä lopuksi sitten tämän meidän koko hankkeen näkökulmasta, mitä niin kuin Suomessa pitäisi tehdä kyberosaamisen vahvistamiseksi. Ja voisi sanoa, että se meidän niin kuin pääjohtopäätös oikeastaan on se, että Suomessa on niin kuin lähtökohtaisesti aika hyvä tilanne tämän kyberturvallisuusosaamisen osalta. Eli meillä on hyvä yrityskenttä tällä alueella, meillä on vahvaa yritystoimintaa, meillä on tutkimustoimintaa alueella, meillä on tiettyjä kärkiosaamisalueita, meillä on koulutustakin on olemassa, koulutusta pitäisi kylläkin vahvistaa, edistää. Ja meillä on niin kuin edellytykset on niin kuin erittäin hyvät. Ja samaan aikaan me huomataan, että kansainvälisesti tämä kilpailu, niin kuin Jarnonkin puheenvuorossa selkeästi tuli esiin, monet maat panostaa todella vahvasti tälle alueelle ja tämä kilpailu on niin kuin kiihtynyt. Ja tarkoittaa sitä, että Suomessa pitäisi, jos me halutaan tällä alueella toimia ja mennä eteenpäin, niin tarvitaan määrätietoisia toimenpiteitä. Ja me tehtiin tämmöinen 12 toimenpiteen kokonaisuus, jolla meidän mielestä tätä aloa ja tätä osaamista tulisi viedä eteenpäin. Mä oikeastaan mainitsen nämä vaan ihan sillain nopeasti tässä, en mene yksityiskohtiin, mutta annan semmoisen yleiskuvan näistä, että mitä nämä pitää sisällään. Eli ensinnäkin niin kuin meidän pitäisi kansallinen tahtotila kirkastaa, eli Suomen pitäisi oikeasti päättää se, että halutaanko olla kyberturvallisuuden edelläkävijä, niin kuin ikään kuin itse asiassa se tavoite on jo olemassa, mutta se pitäisi vielä niin kuin muuttaa siksi tahtotilaksi ja tehdä nämä lähteä viemään konkreettisesti toimenpiteitä eteenpäin. Sitten tämä huippuosaamista täytyisi pitää Suomessa ja linjata se, että missä määrin me halutaan olla omavarainen nimenomaan tämän kyberturvallisuusosaamisen ja alan yritysten omistuksen osalta. Sitten näihin osaamiskapeikkoalueisiin tulisi kiinnittää huomiota. Sitten tätä monitieteistä osaamista pitäisi vahvistaa ja samoin tätä tutkimuksen kansainvälisyyttä. Eli kansainvälinen yhteistyö on selkeästi tällä alueella myöskin tie eteenpäin. Ja tämä koskee myös niin kuin yrityksiä, eli yritykset, jotta tämä yritystoiminta ja sitä kautta osaajien määrä Suomessa vahvistuu, niin sitä yritysten kansainvälistymistä tulisi tukea.
Ja osana tätä Tekesin rahoitusta, tätä tämmöistä ekosysteemin tukirahoitusta, se olisi hyvä instrumentti tähän. Suomella on hyvä maine tällä alueella ja sitä olisi hyvä vielä vahvemmin hyödyntää esimerkiksi tämmöistä maakuvaa rakentamalla edellyttäen, että tämä kansallinen tahtotila on niin kuin kirkastettu. Sitten nämä julkiset hankinnat, joista mä mainitsin jo aikaisemmin, se on selkeästi semmoinen alue, jolla on potentiaalia viedä tämän alan innovaatio- ja kehitystoimintaa eteenpäin. Et innovatiivisista julkisista hankinnoista puhutaan tällä hetkellä paljon ja myös tällä alueella olisi mahdollisuuksia. Sitten tämä yhteistyö, josta mä mainitsin jo myöskin, niin sitä tukemaan tarvittaisiin jonkinlainen toimintamalli, joka lisäisi tätä tiedonvälitystä ja koordinaatiota eri toimijoiden välillä. Ja sitten erityyppisiä myöskin Suomessa on aika paljon tämän alan laboratorio- ja harjoitusympäristöjä, ja niiden välistä yhteistyötä ja koordinaatiota kannattaisi myöskin vahvistaa. Eli summa summarum meillä on joukko toimenpiteitä, jotka suhteellisen helpostikin voitaisiin viedä tätä alaa ja tämän alan niin kuin innovaatio-kehitystoimintaa ja osaamista eteenpäin. Mutta lähtötilanne Suomessa on niin kuin varsin hyvä. Ja näillä sanoilla niin kiitän huomiosta ja siirrytään keskusteluun vai miten? Kiitos Antti. Onko herännyt ajatuksia, kysymyksiä, kommentteja, vastalauseita? Ole hyvä. Mä annan mikrofoni, kuuluu tonne nettiin myöskin. Joo, Göran Schultz. Jarno Limnell antoi yllättävän positiivisen kuvan tästä luottamuksesta tässä meidän kyberturvallisuusjärjestelmästä. Jos katsotaan tätä maailmanlaajuisesti, niin kehityshän on nimenomaan se, että on tärkeitä valtioita ja kolmikirjain organisaatioita, jotka kaikin keinoin yrittävät estää turvallisia järjestelmiä muodostumasta. Eli käytännössä IETF yritetään ohittaa menemällä ITUT:n kautta saamalla valtiot äänestämään siitä, miten asiat ratkaistaan, tai sitten mennään 3GPPn kautta valitsemaan sellaisia järjestelmiä, joissa firmat on yksimielisiä. Jos nyt mennään Suomen tasolle, niin Suomessa on, jätän nämä SCADA-systeemit syrjään, mutta jos katsotaan valtion ja kunnallisen alan systeemejä, niin on 70 000 ihmistä, jotka pääsee käsiksi yhteenkytkettyihin järjestelmiin. Ja kuitenkin suurin piirtein jokainen kuntajohtaja ja kaupunginjohtaja yrittää pitää kontrollin omista järjestelmissään, omissa käsissään, ettei vaan tulisi ulkopuolinen sanomaan jotain siitä, miten tämä kyberturvallisuus mahdollisesti olisi syytä järjestää. Ja viimeisenä kysymyksenä Antille, ihan konkreettisesti, kuinka monta kymmentä osaajaa löytyy Suomesta, jotka osaa kirjoittaa esimerkiksi palomuuriskriptejä, jotka ymmärtää sekä teknologian että sen ympäristön, jossa sen järjestelmän pitäisi toimia? Kiitoksia. Haastavia kysymyksiä. Ja kyllä täytyy sanoa, että nämä on varmasti juuri niitä asioita, että nyt me ollaan luomassa tätä digitaalista turvallisuuskulttuuria. Ja
jos me nyt tiedetään jatkossa, että esimerkiksi tietyt älylaitteet, mitä me ollaan hankkimassa, että me ei voida niihin luottaa, tai siellä on tuon kaltaisia takaportteja asennettu, niin kuin sinä sanoit, niin hankitaanko me niitä ylipäätänsä sitten enää? Ja ehkä tässä juuri se, mitä halusinkin sanoa, niin ehkä tässä nimenomaan suomalaisilla teknologiayrityksillä voisi olla sellainen positiivinen mahdollisuus, että huolehditaan näistä turvallisuudesta, kun tuodaan erilaisia älylaitteita ja ratkaisuja nyt markkinoille, koska tällä hetkellä se iso asia on se, että kun näitä erilaisia innovaatioita tuodaan markkinoille kuluttajien käyttöön, liiketoimintaan, niin ei niissä ole turvallisuudesta huolehdittu. No, me halutaan äkkiä saada markkinoille, ei välttämättä ole sellaista turvallisuusosaamista niissä yrityksissä, jotka näitä laitteita valmistavat. Ehkä tässä voisi nimenomaan olla suomalaisille yrityksille se mahdollisuus. Ja sitten tuo on kyllä erittäin tärkeä asia, minkä nostit esille, niin kyllä nämä asiat on yhä vahvemmin tänä päivänä myöskin tuolla diplomaattien työpöydillä, kansainvälisissä kokouksissa, internetin hallintaan liittyvissä kysymyksissä ja puhutaan todella isoista asiasta. Ja tämän takiahan meilläkin, ihan niin kuin kyberturvallisuusstrategia ohjasi, niin perustettiin tämä kybersuurlähettilään virka ulkoasiainministeriöön muutama vuosi sitten ikään kuin pitämään Suomen puolia näissä asioissa tuolla kansainvälisillä kentillä. Mutta monissa näissä asioissa vielä loppuun, niin kysymys ei ole oikeastaan niin kuin siitä, että pystytäänkö me tuottaa täydellistä turvallisuutta. Se isoin juttu esimerkiksi vaikka nyt noissa merikaapeleissa ei ole se, että katkeeko ne vai ei. Kyllä ne jossain vaiheessa syystä tai toisesta katkee. Suurin syy tällä hetkellä, jos oikein muistan, niin on vedenalaiset maanjäristykset, mikä katkoo niitä kaapeleita. Ihan niin kuin mun yhdysvaltalaiset kollegat toteavat, että se kaikkein oleellisin juttu on se, että miten nopeasti kyetään havainnoimaan nyt vaikka tässä merikaapeliasiassa, että missä se kaapeli on mennyt poikki, miten pahasti ja toisaalta miten nopeasti sinne saadaan sitten korjausjoukot niin sanotusti paikan päälle ja laittamaan taas piuhat kuntoon. Ja silloin me puhutaan nimenomaan tässä oikeastaan kaikessa turvallisuusajattelussa, että keskeinen osa on tätä luottamuksen rakentamista on se, että kun asiat eivät toimi, mikä on meidän kyky siinä vaiheessa toimia ja ikään kuin jatkaa ja korjata ne ongelmatilanteet. Joo, eli osaajien määrä, että varmaan on erilaisia arvioita ja tietysti osaamistakin voi sitten määritellä eri tavoin ja tässä oli aika spesifisti määritelty, että mä en osaa tuohon niin tarkkaa lukua ei varmastikaan ole. Siis erilaisia arvioita on me katsottiin esimerkiksi alan yrityksissä Suomessa, tai suomalaisalan näissä yrityksissä olisi noin 4000 henkilöä töissä. Se antaa ehkä jonkun kuvan. Sen lisäksi tulee tietysti niin kuin muita alan osaajia siihen päälle, mutta ei tietenkään voi niin kuin spesifioida sitten niin kuin näitä osaamisia ihan niin kuin henkilötasolle, että se on tietysti vaikeaa. Mutta että varmaan semmoiset henkilöt, joilla on kova tekninen osaaminen ja sen lisäksi niin kuin tämmöinen strateginen osaaminen, niin heitä on varmaankin aika vähän. Näin uskoisin. Markku J. Rossi. Ajatuksia EU 5 vuoden päästä, uhkakuva, inhimillinen tekijä. Oppiminen on aivojen ohjelmoimista. Manipuloiva virtuaalitodellisuusviihde. Hyvät VR-lasit maksavat nyt 550 ja silloin 55 €. Hyvä. Juuri tämmöistä ideointia me tarvitaankin. Saa nähdä. Katsotaan 5 vuoden päästä. Eli Vesa Kyyrönen, kysyisin tästä monitieteellisyydestä ja tutkimuksesta siihen liittyen, että
Paljonhan siitä puhutaan joka puolella, mutta pystyttekö te tunnistamaan näitä aihealueita, tekijöitä tai edes tieteenaloja, joissa on jo tutkimusryhmiä, ja miten tätä voitaisiin edistää yliopistojen välillä ja muutenkin? Joo, siis no ainakin siis esimerkiksi Lapin yliopistossa on niin kuin oikeustieteellistä tutkimusta, joka hyvin vahvasti kytkeytyy kyber- tai tietoturvallisuuteen. Et se on niin kuin esimerkki nyt tämmöisestä niin kuin poikkitieteellisestä, monitieteellisestä tutkimuksesta, jota on jo olemassa. Niitä on varmasti on niin kuin muitakin, mutta että kyllä tämä niin kuin huomattavan teknistä on. Mä tiedän, että on kyberrikollisuutta tutkivia yhteiskuntatieteilijöitä esimerkiksi, mutta ei montaa. Et kyllä niitä varmasti niin kuin sit käyttäytymistieteellisen puolelta varmaankin löytyy. Ehkä taloustiedettäkin on jonkun verran, mutta näitä on niin kuin vähän. Se on niin kuin ihan niin kuin selkeä kuva. Ja miten sitten voitaisiin vahvistaa, se on varmaan yliopistojen kysymys, kun täytetään professorin paikkoja tai tutkijan paikkoja. Ja se on yksi, ja toinen on sitten se, että miten tutkimusrahoitusta suunnataan. Onko esimerkiksi sellaisia ohjelmia, joista voitaisiin hakea. Sen mä tiedän, että esimerkiksi tällä hetkellä on nimenomaan yksi pohjoismainen tutkimushaku päällä, jossa on hyvin vahva tämmöinen monipoikkitieteellinen näkökulma tähän kyberturvallisuuteen. Että se on niinku, että kyllä se on niinku tulossa, mutta ei vielä kauhean vahva. Ja täytyy sanoa, että kyllähän tuo Antin ja kumppaneiden tekemä raportti, niin kyllähän siinä esimerkiksi me Aalto-yliopiston professorit ja Aalto-yliopisto saa ihan peiliin katsoa ja ottaa sen pallon koppina. Jos nyt yhtenä ihan selkeänä tutkimustuloksena, mun mielestä niitä merkittävimpiä on se, että meillä on vahvaa teknologista osaamista, mutta me ei osata paketoida niitä tuotteiksi, me ei osata myydä eikä me osata viedä. Niin onhan meillä Aalto-yliopistossa näitä kovia osaajia, teknologiaosaajia tässäkin kampuksella. Aalto-yliopistoon kuuluu myöskin Helsingin kauppakorkeakoulu, jossa nimenomaan opetetaan näitä asioita. Ja kyllä tämä nyt mä näen, että nimenomaan tämä on pallo myöskin Aalto-yliopiston suuntaan, että miten me osataan jo ihan nyt vaikka poikkitieteellisesti Aalto-yliopiston sisällä yhdistää näitä aloja ja opetusta toisiinsa. Se vie varmaan hetken aikaa, mutta kyllä me ollaan, Antti, pallo otettu täällä haltuun. Nyt olisi vielä muutama kysymys, mutta pidetään aikatauluista kiinni. Kello on 7. Kiitän tästä tilaisuudesta ja ensi kerralla otetaan vähän sotilaallisempi näkökulma. Meillä on täällä Puolustusvoimien kenraali, johtamisjärjestelmäpäällikkö Mikko Heiskanen puhumassa ja myöskin ensi kerralla on puhumassa Naton kyberpuolustuksen osaamiskeskuksen johtaja herra Sven Sakkov Tallinnasta. Tervetuloa silloin mukaan. Kiitoksia.